No niin, tervetuloa nettikatselijat. Pitää painaa tallentaa. Ei se tallentaa. Se tallentaa. Mä laitan varmista vielä, mutta mun mielestä se tallentaa. Nyt mä laitoin sen. Niin se tallentaa. Ja mikki on. No niin, pieni teknisten ongelmien jälkeen olen valmiit aloittamaan telelähetyksen Loviisasta. Tervetuloa Marisa. Hyvää yleisö ja nettikatselijat. Kiitos Pauliina. Varmistetaan vielä, että oikeasti tallentaa. Ääni ainakin näkyy. Joo, se tallentaa. Ja kyllä se tallentaa. Yeah. Eli hei ja mukavaa iltaa kaikille. Mä olen siis Marisa Vantaalta, Marttilaakson lukiolta ja Kauppiaiden kauppa-oppilaitokselta. Ja tänään kertomassa teille toiminnallisista kielenopetuksen tavoista, eli miten erilaisia tapoja voidaan ottaa eriyttämiseen, kielen oppimiseen. Ja samalla vähän tulee vilkaistua erilaisia TVT-malleja, mitä voitaisiin käyttää kielenopetuksessa. Mä perustan aina sen, mitä mä teen tunneillani, niin tietynlaiseen teoriapohjaan. Ja tällä kertaa tuo teoriapohja, tai se mikä on tärkeintä mulle, on se, että mä saan oppilaat oppimaan. Siis se on se ajatus siellä koulussa, koulun tärkein tehtävä yrittää opettaa. Mutta mitä se oppiminen oikeasti on? Millä tavalla me päästään siihen oppimiseen? Niin me ollaan perinteisesti ymmärretty oppiminen tälle, että siellä pitää ehkä ymmärtää se asia, mistä on kysymys. Täytyy osata ymmärtää asia. Pitää painaa muistiin se asia, palauttaa se muistista ja sitten vielä pitäisi osata soveltaa käyttämään se tietoa. Silloin osaisi jonkun asian kunnolla. Me ollaan perinteisessä koulussa, me oikeasti painotetaan sitä meidän toimintaa tuohon muistiin painamiseen ja muistista palauttamiseen. Sitä me käydään, harjoitellaan kirjan tehtäviä, työstetään niin, että se asia jäisi mieleen hyvin ja sitten testataan kokeessa, kuinka hyvin se osataan palauttaa sieltä muistista pois. Tosielämässä nuo on ne kohdat, mihin me saadaan kaikkein eniten apua. Me voidaan käyttää sanakirjaa. Meillä on nykyään käytössä Google-kääntäjät, sellaiset, jotka vielä lausuukin meille ne lauseet, mitä voidaan tehdä. Ne ei ole täydellisiä. Meidän pitää osata muokata ne niin, että niistä tulee käyttökelpoisia. Joten sen sijaan, että me painotettaisiin hirveästi tuohon kohtaan, meidän pitäisi tuohon ymmärtämiseen ja soveltamiseen panostaa enemmän. Ja sitten jos me katsotaan vielä vähän eteenpäin, mä olen kehittänyt tätä eteenpäin, niin Blomin taksonomian kautta. Blom oli siis englantilainen filosofi, joka on tätä oppimista tutkinut ja miettinyt viime vuosisadalla enemmänkin. Niin sillä on tällaisia alemman tason osaamista, ne muistaminen, ymmärtäminen ja soveltaminen. Koko tämä, mihinkä me edes niin tähdätään meidän koulumaailmassa, olisi ihan puhtaasti alemman tason osaamista. Kun taas sitten asioiden analysoiminen, arvioiminen ja uuden käytäntöjen luominen olisi tällaisia korkeamman tason osaamista, mihinkä meidän pitäisi ohjata meidän opiskelijoita. Ja perinteisessä oppimisessa siinä, että opettaja pitää tunnin, me yhtä aikaa kuunnellaan kappale, luetaan se kappale, käännetään, tehdään niitä kirjan tehtäviä samassa tahdissa, niin siellä ei jää tilaa sille, että mä analysoin sitä oppimista tai osaamista, tai mä testailen, arvioin itse, miten mä osaan, mitä mä osaan, tai että mä loisin jotain täysin uutta. Eli pelkästään tuolle soveltamiselle on tosi usein vähän aikaa ja tilaa siellä tunnilla. Jotta me taas päästään siihen, että jokainen oppija pystyy oppimaan, analysoimaan, pystyy testaamaan sitä omaa juttuaan, niin me tarvitaan myös niille oppijoille aikaa. Me tiedetään, että me opitaan eri ajassa ja eri tahdissa. Ei voi olettaa, että koko massa kulkee samassa tahdissa eteenpäin. Ja siitä samasta syystä me tarvitaan eriyttämistä. Eli sellaisia luentamallisia, missä opettaja tosiaan vie, koko luokka kulkee mukana. Joka ikinen opettaja tietää jo, että se ei oikeasti toimi. Koska siellä on noin 32 opiskelijaa, jotka sanotaan, että olkaa hiljaa ja kuunnelkaa, niin ne huutaa ja vastaa eikä kuunnella. Niillä on kännykät, niillä on kaikkea muuta, mitä nyt touhuu. Ne ei jaksa keskittyä meidän opetukseen ollenkaan. Sen sijaan, jos mä eriytän sen luokan, mä teen siitä opetuksestani sellaista, että jokainen voi edetä vähän omassa tahdissaan. Mennä oppia niitä asioita, mitkä hänellä on vaikeaa, se saa niihin enemmän aikaa. Ja niihin, mitkä hänellä on helppoa, niin niitä hänen ei tarvitse enää sitten niin tarkkaan tehdä, vaan hän voi mennä eteenpäin nopeammin. Se ei tarkoita, että minun täytyy tehdä 32 erilaista tuntia, jos minulla on 32 erilaista opiskelijaa. Vaan se tarkoittaa, että suunnittelen mun opetuksen niin, että siinä on mahdollista edetä omassa tahdissa. Kaikki ei pääse samaan tavoitteeseen. Ne tavoitteet on toisilla vähän vähemmän ja toisilla vähän enemmän.
mutta jokainen saa mahdollisuuden oppia ja kohottaa sitä omaa tasoaan. Eli miten mä sen sitten konkreettisesti teen? Mä suunnittelen mun kurssini niin, että mulla on periaatteessa materiaalia perustasolle, tietyn tason, sellaiselle, mikä kaikkien pitää päästä. Perustaso on se taso, missä opiskelija tarvitsee, no ne perusasiat, hän tarvitsee ne, jotta hän voi jatkaa eteenpäin, jotta oppiminen eteenpäin mahdollistuu. Hirveän moni opiskelija tipahtaa perustasosta, ei osaa sitä, meillä on vähän tapana antaa armovitosia päästä opiskelijoita sillä, että kun se nyt on tekee, niin viedään se eteenpäin. Mutta se kumuloituu se ongelma. Eli jos se perustaso on heikko, tai siellä perustasossa on aukkoja, niin sen päälle ei voida rakentaa. Eli perustaso on aina joka kurssissa, joka jaksossa, joka oppimateriaalissa mulle se, mitä täytyy osata, jotta voi jatkaa eteenpäin. Mitkä on ne minimivaatimukset, että tämä oppiminen voi vielä jatkua eteenpäin. Sitten on hyvän osaamisen taso. Tämä on meidän määritelty OPSissa. OPSissa kerrotaan se 8 taso. Eli meillä on 7-8 opiskelijat on aika selkeästi määritelty, mitä tarkoittaa, että osaa sen oppimäärän hyvin. Se on sellainen, mikä suurin osa mun opiskelijoista pääsee joka tapauksessa. Ja sitten on vielä kiitettävä taso. Ne on ne opiskelijat, jotka ovat motivoituneempia, osaavat jo valmiiksi ehkä enemmän, pystyvät etenemään koko ajan pidemmälle ja pääsee tuonne kiitettävälle tasolle. Ja mä tosiaan teen sen niin, että jokainen opiskelija pystyy kulkemaan sinne omaa tahtia. Sillä, että kun me aloitetaan joku kokonaisuus, siellä on itsearviointi alussa. Mitä osaat? Mitä teet siellä matkalla? Opintojen keskellä matkalla, kun meillä on kurssijakso, opintokokonaisuus meneillään, niin mä annan palautetta tasotehtävistä. Eli mulla on erilaisia tehtäviä, mitkä opettaa sen perustasolle. Niitä saa niin pitkään, että voi näyttää, että osaa sen perustason. Voi jäädä siihen tekemään niitä tehtäviä. Sitten jos on näyttänyt, että osaa perustason ja aikaa on vielä jaksoon jäljellä, sitten on tehtäviä, millä voidaan mennä tuonne hyvän tason tehtäviin. Näyttää, että mä osaan tämän jutun hyvin. Mä annan koko ajan sen jakson aikana palautetta niistä tehtävistä, milloin se opiskelija itse näkee sitä omaa edistymistään. Hän myös samalla tavalla valtautuu itse siihen oman etenemisen mukaan. Ja sitten mulla on vielä itsearviointi siellä prosessin lopussa. Eli mitä olet oppinut jakson aikana. Koko ajan tarkoituksena on se, että oppiminen on prosessi ja tavoitteena on tosiaan tavoitteet ja etenemisvauhti ovat yksilöllisiä, eli jokaisella on omansa siihen kohtaan. Ja samalla kun me tehdään tätä, niin se opiskelija itse valtautuu, ottaa itse vastuuta niistä omista opinnoistaan. Koska me tiedetään, että vaikka me tekisin mitä, jos ei opiskelija itse panosta, käytä omia aivojaan, niin yksinkertaisesti mä en saa sinne vietyä tietoa eteenpäin. Mä tarvitsen sen opiskelijan siihen mukaan yhteistyöhön, jotta mä voin opettaa. Mitä mulla sitten tuo arviointi oikeasti on? Arviointi on silleen hauska asia, että siihen aina törmää, että mistä mä sitten tiedän. Jos mä käytän pelkkää itsearviointia, tai opiskelija saa itse päättää, itse arvioida, mitä hän osaa, niin mistä mä tiedän, minkä numeron mä annan. Ja mun mielestä enemmänkin menee niin päin, että opiskelijat on niitä perinteisiä. Ne haluaa sen kokea sen jakson lopussa. Ne haluaa itse testata itseään jollain tavalla. Ehkä se koe myös samalla tavalla saa niille niin kuin näyttää tarkalleen, että mitä pitää tehdä mihin mennessä. Mutta osaaminen on käytännössä katsoen siellä OPSissa määritelty. Ja se, että millä mä katson, mitä se osaa, niin mulla on monta erilaista tapaa. Eli monen osa-alueen kokonaisuus ei vain yksityiskohtien osaamista. Eli kun mä katson niitä tasotehtäviä, mä näen, että nyt se on osannut tämän. Mä näen koko sen jakson ajan, mä teen koko ajan arviointia. Mä voin pitää jotain, esimerkiksi tässä kurssissa pidettiin suullinen koe, niin suullisessa kokeessa, vaikka mulla ei mitään kirjallista näyttöä, niin suullisessa kokeessa ne näytti ihan yhtä lailla, että ne osaa ne asiat. Eli suullinen koe toi samalla tavalla mulle näkyviin, mitä ongelmia siellä on ja mitä he oikeasti osasivat. Eli koe periaatteessa osoittaa mulle sen osaamisen, eli mitä se käyttää siinä tilanteessa. Ei se ole pakko olla kirjallinen koe, se perinteinen koe. Ja se, että mä pystyn esimerkiksi suullisessa kokeessa, niin se kertoo mulle tuon kvasioppimisen ja oppimisen eron. Eli kvasioppiminen terminä käytetään siinä, että on paljon opiskelijoita, joilla on ollut jo valmiiksi hankaluuksia, varsinkin tuon erityisopetuksen puolella törmää niihin paljon.
niillä on ollut jo hankaluuksia. Ja kukaan ei missään vaiheessa jaksa lähteä korjaamaan niitä aukkoja siellä tiedossa. Vaan mennään hirveätä vauhtia eteenpäin, annetaan nyt muutama tehtävä, että kun se on tehnyt nämä asiat, niin me voidaan antaa sille vitosen. Se, miten ne asiat sitten loppujen lopuksi tulee tehtyä, onko se hyvin tehty vai huonosti tehty vai tekikö kaverille puolesta, niin sitä ei tule missään vaiheessa katsottua. Mutta oppimista mä pystyn testaamaan esimerkiksi just sillä, että mä istun sen kanssa tekemässä ja mä kuulustelen. Kysyn, mitä sä laittaisit tuohon. Mä pystyn auttamaan kyselemään omalla opetuksellani siinä koko ajan. Eli mä väitän, että se, että mä pidän esimerkiksi suullisen kokeen, testaa oikeasti enemmän sitä osaamista kuin puhtaasti kirjallinen koe. Mulla on esimerkkinä itsearvioinnista. Nämä esimerkit on nyt fysiikan kurssilta, jotka Pekka Peura teki meidän lukiossa. Eli nämä on restetty nyt Pekan materiaalista. Ja mä en ole itse vielä tehnyt kokonaista itsearviointia pelkällä itsearvioinnilla. Mutta mä näytän seuraavaksi tuolta netistä meidän kielten itsearviointilomakkeen, mitä me käytetään koko ajan, mutta mikä ei ollut vielä pelkkänä arviointina. Sitten ei tullut ainoastaan arviointia. Pekalla sen sijaan fysiikassa sillä oli pelkkä, opiskelijat antoivat itselleen arvosanat. Kurssiarvosanat tuli puhtaasti itsearvioinnin kautta. Ja se, miten tämä on oikeasti mahdollista, on se, että kun on ajateltu, että me tehdään itsearvioinnista sellainen, että se testaa, niin se kysyy jotain muutakin kuin sitä, osaatko mielestäsi vai et. Ja tässä ideana on tosiaan se, että me katsotaan sitä, että mitä siellä tapahtuu siellä oppitunnilla, mitä tapahtuu koulun ulkopuolella. Eli ensimmäisenä on kysytty toimintaa oppitunneilla, toimintaa oppituntien ulkopuolella. Ja sitten on kysytty opettamalla oppii muita, eli oppimisstrategioista, minkälaisia oppimisstrategioita käyttää, onko ollut tyytyväinen, onko käyttänyt niitä enemmän, siellä näkyy, onko käytetty ollenkaan vai onko vaan mennyt sillä, mistä aika on matalin. Ja sitten vielä se teoreettinen osaaminen, eli se sisällönhallinta. Ja oman osaamisen arviointi, sitten on opiskelijat on vielä saanut viimeiseksi antaa itselleen arvosanan. Ja tosiaan tässä fysiikan kurssissa kävi niin, että siellä oli pikemminkin niin, että hyviä tyttöjä, jotka arvioivat itsensä alakanttiin, kuin että kukaan olisi arvioinut itsensä yläkanttiin. Mitä me sitten tehdään kielessä? Mennään katsomaan, mulla on täällä valmiiksi. Siis pitäisi olla valmiiksi noin. Ja tuolta. Täällä on meidän kielten itsearviointikaavake. Mä käytän kielessä apuna eurooppalaisen kielisalkun taitotasoja, mitkä on myös meidän lukion OPSiin sisällytetty. Ja ne on mä oon yksinkertaistanut tätä hieman. Eli olen tehnyt nämä sanamuodot, lauseet sellaiseen muotoon, että minä osaan, pystyn tekemään, ymmärrän kun minulle sanotaan. Eli olen siirtänyt ne minä-muotoon ja konkreettisiksi lauseiksi, siis lyhkäisiksi konkreettisiksi lauseiksi. Mutta täällä on luettavissa opiskelijoille tämä kielisalkku. Tämä, mitä mä näytän nyt esimerkkiä täältä, niin tämä on tällainen, missä mulla on kaikki mahdolliset, kaikkien kurssien kysymykset, mistä mä sitten poimin aina tiettyihin kursseihin, mitä sisältöä tai mitä kielioppia tai mitä taitoja pitäisi olla. Ja ensin opiskelija itse arvioi jakson alussa ja jakson lopussa, millä taitotasoasteikolla hän nyt mielestään on. Ja kaikissa näissä osa-alueissa, suullisessa kuuntelussa, luetussa ja kieliopin hallinnassa. Ja seuraavalla sivulla me sitten katsotaan oppimisstrategioita, eli samalla tavalla. Nämä on laitettu muotoihin, että olen pyrkinyt itse ymmärtämään kieliopin sekä painanut sanastoa aktiivisesti pitkäkestoiseen muistiin. Mä oon siis tehty tällaisiin lauseisiin, että mitä minä olen tehnyt, olenko itse ollut aktiivinen tämän kanssa. Ja tuolta tulee samalla tavalla vähän kuin Pekalla oli tuolla, niin täältä tulee vaihtoehtoiksi samaa mieltä, osittain eri mieltä ja täysin eri mieltä. Mä kysyn täällä myös oppitunneilla, että olenko ollut aktiivinen ja osallistuva, koska hirveän moni nykyään huomaa sen siinä, että aktiivinen ja osallistuva, vaikka sanoo, että on ollut, kun mä kysyn, jos tulee palautekeskustelua ja joudun kysymään, että oletko käyttänyt paljon kännykkää muuhunkin kuin siihen, mikä sitä piti käyttää. Niin siinä yleensä on mä nyt välillä, mutta ei se nyt niin paljon häiritse. Mutta on ollut aika monelle myös sellainen kohta, että kun ollaan käyty sitä palautekeskustelua, niin sitten siinä on näkynyt paljon se kännykkä häiritsee. Ja mä oon aika hyvin päässyt, ensimmäiset jaksot on aina hankalia, kun tulee uusia opiskelijoita, jotka eivät tottunut mun tapaan työskennellä. Mutta kun ne on vähän aikaa mun kanssa, niin meillä ei ole ollut sen jälkeen enää kännykkäongelmaa. Ei edes
siis ammatillisella puolella, missä ongelmat on aina ehkä vähän vaativampia kuin lukiolaisten kanssa. Eli mä täällä oikeasti kysynyt toimintaoppitunnilla läksyjen tekemistä, kuinka paljon on tehnyt läksyjä opiskelukoulun ulkopuolella, kuinka paljon on sitä tehnyt, ja oppimisstrategioista. Minkälaisia oppimisstrategioita käyttää, onko rohkeutta kokeilla uusia oppimisvälineitä ja tapoja. Tämä on tällainen yksi, mistä hirveän monesti törmätään, että opiskelija itse sanoo, että no en mä opi tuolla tavalla kuitenkaan, ennen kuin hän on edes kokeillut, vaikka se olisi hänelle kaikkein paras. Esimerkiksi jos mä pyydän nauhoittamaan, mä käytän aika paljon nauhoituksia hyödyksi, jos mä pyydän nauhoittamaan oman lukuläksynsä ja lähettää se mulle vaikka WhatsApp-viestinä tai jollain muulla vastaavaa. No en mä kuitenkaan opi siinä, miksi mun pitäisi se tehdä. Ja mä aina haastan opiskelijaa kokeilemaan. Ei ole pakko, mutta kokeile. Mä kuuntelen kyllä, jos sä mulle lähetät. Ja täällä on siis erilaisia kysymyksiä oppimisstrategioista. Ja sen jälkeen mulla on kieliopin hallinnasta. Tässä on nyt koko kielioppi, mikä espanjan kielen käytännössä katsoa voidaan sijoittaa. Se on pilkottu sellaisiksi kokonaisuuksiksi, että sitä voi testata, sitä voi oikeasti katsoa, osaako sen vai eikö sen osaa, pystyykö hallitsemaan tämän vai ei. Ne näyttää aika pitkältä, mutta se on siis pilkottu pieniin kokonaisuuksiin. Ja samalla tavalla sisältöalueet, mulla on kielestä tällaisia, että osaanko numerot ja luvut, päivämäärät. Mutta sitten täällä on myös tällaisia kuin asiointi kahvilassa tai ravintolassa, asiointi lääkärillä, hotellin varaus, vuokra-asunnon hankinta, asiointi huonekalukaupassa. Eli ne on tietenkin teemojen sisälle. Luuletko, että pystyisit toimimaan? Ja sitä pitää sitten arvioida, tai pitääkin itse arvioida, kuinka hyvin siinä tilanteessa pystyisi toimimaan. Ja näitä mä aina valitsen. Mun itsearviointi tulee sieltä, että mä valitsen täältä jaksoon sopivat, jakson teemoihin liittyvät aiheet ja käytän niitä. Ne ei ole siis kappaleiden nimiä, eikä oppikirjojen kappaleita, vaan siis tosiaan teemoja, mitkä tulee sieltä OPSin kautta, mitkä on periaatteessa sen mun kielen, sen hetkisen opetuksen keskeisiä sisältöjä. Ja ne pitäisi osata. Eli tämä on itsearvioinnin malli, mitä mä käytän sitten taas omissa töissäni aika paljon. Yläkouluun on tehty tuolta kielisalkku.ely.fi, niin sieltä löytyy oikeastaan valmiita itsearviointijuttuja, mistä on helppo tuottaa. Englantiin ja ruotsiin ne on nyt työstetty meille. Eli nämä on samalla tavalla, nämä on tuon kielisalkun osaamistason kautta haettuja. Ne löytyy sekä englanniksi että suomeksi, eli niitä voi käyttää kummin päin tahansa. Mä voi espanjan opiskelijoille, kun mulla on vaan alkava espanja, niin mä en oikeasti voi laittaa niille espanjaksi vielä niitä itsearviointia, ne ei kykenisi siihen vielä. Mutta englanti, missä periaatteessa pystyy katsomaan sitä tasoa, niin se on jo täällä mukana. Eli kielisalkusta löytyy valmiiksi tehty ja noista on tosi helppo luoda itselleen sopiva itsearviointi, omille opiskelijoilleen sopiva itsearviointikokonaisuus. Mitä mä sitten teen sen lisäksi, että mä tarvitsen itsearviointiin välineitä? Mä käytän koko jakson ajan muitakin välineitä, sellaisia tehtäviä, sellaisia juttuja, missä mä näen ja pystyn todentamaan sen, mitä ne opiskelijat osaa. Elikkä mä käytän täällä esimerkiksi oppimisalusta, että meillä on käytössä toi Frontar molemmissa, mitkä mä olin nyt tehnyt ton oman itsearviointijuttuni esimerkiksi. Niin mikä tahansa oppimisalusta voi olla sellainen, missä toimitaan. Mutta sitten mulla on tuolla tällainen Quizlet, mitä opiskelijat käyttää oman sanastoharjoitteluunsa. Sitten on tuo Kahoot, mikä toimii sellaisena tietokilpailujuttuna enemmänkin, pikemminkin. Sitten mulla on erilaisia ohjattuja harjoituksia, jonka kanssa mä käytän Socrativea. Socrative on myös tällainen äänestystyökalu. Mä kerron siitäkin lähempää, minkälaisia juttuja mulla on sen kanssa. Ja koko ajan kaikesta toiminnasta mä annan myös henkilökohtaista palautetta. Eli kun opiskelijat tekee omassa tahdissa, ne työskentelee omassa tahdissa, mulla jää paljon enemmän aikaa per opiskelija. Ja mä pystyn silloin lähes joka tunti kommentoimaan jokaiselle jotakin. Mä käytän sen henkilökohtaisen palautteen antamiseen myös projektikirjoittamista, kirjoitettuja keskusteluita, siis chatteja, äänityksiä, videoita. Niin kuin mä tuossa mainitsin, niin mulle voi esimerkiksi äänittää sen kirjan kappaleen tai lähettää sen mulle WhatsAppina
Tai videoita, mitä me käytetään nykyään aika paljon. Pienistäkin jutuista voi tehdä videon ja aika helpolla. Ideana oikeastaan on se, että opiskelijoilla on ne omat välineet, millä tuottaa. Ne välineet on jo mukana niillä valmiit. Niillä on se oma kännykkä, millä otetaan se video, että lähetetään mulle WhatsAppina. Eli toiminta on tosi helppoa. Oman esittelyvideon, minkä voi tehdä ihan pientenkin kanssa, niin siinä tekemiseen menee noin 5 minuuttia, kun se on lähetetty mulle. Eli ei ole tarkoitus, että vietetään tietokoneluokissa pitkiä aikoja, vaan ne on sellaisia pieniä osia tunnissa. Eikä ole tarkoitus, että kaikkia näitä mahdollisia käytetään koko ajan, vaan nämä on välineitä. Ne taipuu siihen mun pedagogiikkaan. Eli mä valitsen, kun mä haluan opettaa jotain, niin mä valitsen siihen opettamiseen sopivat apuvälineet sen mukaan, mikä toimii mihinkin hetkeen parhaiten. Nämä on nyt suunnilleen myös niitä TVT-taitoja, niitä alustoja, mitkä mä tänään esittelen mukana. Niin ne löytyy, ne on nuo tuossa. Ja miksi nämä on nyt valikoitunut tähän, niin nämä on ne, mitä mä oon viimeisen vuoden aikana itse käyttänyt aktiivisemmin omilla tunneillani. Eli ne tulee ihan suoraan mun työstä. Mun oma työkin muuttuu ja kehittyy toivottavasti joka vuosi eteenpäin. Niin nämä on ne, mitä nyt tällä hetkellä, tänä syksynä ja viime keväänä on ollut eniten käytössä. Itsearviointi, mä teen sen aina lopussa, vaikka se ei ole ollut arvosanaan vaikuttava, niin mulla on aina ollut itsearviointi lopussa. Ja palautekeskustelut on toinen sana, mitä mä pidän hirveän tärkeänä, eli henkilökohtainen palaute koko ajan, koska silloin mä pystyn antamaan paperikokeen palautuksessa, se opiskelija saa sen kokeen, se katsoo sen numeron, sitten se ryhtää sen sinne repun pohjalle ja se siitä. Se, että mä pystyn keskustelemaan sen opiskelijan kanssa, niin se kertoo paljon enemmän sille itselleen, mikä oli hyvä, missä mä näen, että sä oot edistynyt, oot sä mun kanssa samaa mieltä. Selittääkö joku juttu tässä jaksossa, että tää on mennyt heikommin, vai mitä sä oot tehnyt, kun tää on mennyt paremmin, voitaisko me oppia sieltä jotain lisää. Mä pidän sitä henkilökohtaista keskustelua tosi hyvänä, mä varaan yleensä mun palautetunnin siihen, että se on aina henkilökohtainen tunti. Tai muutaman ihmisen ryhmässä riippuu vähän, kuinka paljon meillä on milloinkin aikaa sille jätetty. Kun mä lähdin suunnittelemaan materiaalia, mä siis teen sen materiaalin sillä tavalla, että mulla on tehtävät, missä on sen perusosaamisen tehtäviä. Kaikki aloittaa niistä samoista tehtävistä. Alkuun lähdetään samaan. Mä voin siinä vaiheessa pitää vielä jotain luentoa, opettaa jotain juttua, pitää jotain tällaista. Ja lähdetään tekemään niitä tehtäviä. Mä oon katsonut sellaisen paketin, missä on sen perustason tehtävät. Ensimmäiset tehtävät, kun on saatu tehtyä, niin mulla on yleensä jonkinnäköinen testi. Se voi olla virtuaalinen testi, nettiharjoitus, kirjan tehtävä, kirjankoe, pistari, aine, siis mielikuvitus taas rajana, mitä se oikeasti on. Mutta joku sellainen, mikä kertoo mulle, että onko tuo oppinut sen vai eikö se ole oppinut sen. Ja kun mä saan sitä, näen sen, että tuo on oppinut, mä annan sille seuraavia harjoituksia, millä tähdätään sille hyvään tasoon. Siellä löytyy ehkä jotain opetusvideoita, millä voi opettaa eteenpäin. Mulla voi olla sillä hetkellä joku pieni itseoppimismateriaali jossakin muualla. Mä käyn siinä ryhmässä selittämässä, kertomassa niille jotain. Eli seuraavan tason tehtäviä lähtee eteenpäin. Ne, jotka ei vielä selviytynyt, ja mä näen, että perustasossa on vielä ongelmia. Ne saa edelleen toisen paketillisen perustason tehtäviä. Jatketaan niiden harjoitusta. Katsotaan, mikä siellä oli, mikä ei toiminut. Treenataan sitä, opetellaan, puututaan niihin sun henkilökohtaisiin ongelmiin. Mitä et tässä ymmärtänyt? Katsotaan, millä tavalla saataisiin sut se ymmärtämään. Ja samalla tavalla. Nämä me jatketaan. Kun mä oon tehnyt sen perustason uudet tehtävät, kokeillaan taas jollain jutulla, onko ne opittu. Jos ne on opittu hyvän tason tehtäviä, jos ne ei ole opittu, jatketaan edelleen perustason tehtävillä. Ne, jotka on siellä hyvässä tasossa, kun ne saa ne tehtyä, katsotaan osaako ne. Jos ne osaa kiitettävän tason tehtäviä, paljon soveltavia tehtäviä, sellaisia, missä pääsee oikeasti käyttämään kieltä. Ne voi olla jopa hieman vaikeitakin tehtäviä niin, että ne pääsee myös haastamaan itseään. Ei saa aina olla liian helppoja tehtäviä. Hyvät tarvitsee joskus sellaisia, että ne joutuu oikeasti käyttämään aivosolujaan, että nekin saa oppia. Ja tätä tahtia mun opiskelijat lähtee. Ne eriytyy automaattisesti siinä. Ja jokainen saa tehdä sitä, mikä on kellekin vaikeaa. Ja oikeasti käy joskus niin, että joku hyvänkin tason opiskelija, joku, joka pääsee aina sinne kiitettävään, niin siellä saattaa olla joku jumi, minkä kanssa se jymähtää tekemään sitä perustasoa, mutta se tarvii sen ajan sille perustasolle. Eli kun mä teen materiaalia, niin mä suunnittelen sen aina silleen, että kaikki lähtee samasta, mutta kaikki ei tule samaan lopputulokseen. Ja se, että mikä on hirveän tärkeää muistaa, niin se, että yleensä ne, joilla on heikoimmat taidot,
niin ne hyötyy kaikkein eniten strukturoiduista, selkeistä, toistavista, mekaanisista tehtävistä. Hyvät opiskelijat ei hyödy niistä, ne vaan tekee, ne ei ajattele, ne vaan tekee. Eli ne ei opi, ne ei hyödy niistä yhtään. Samalla tavalla, että ohjaavat kysymykset tekstissä auttaa eniten heikkoja opiskelijoita. Hyvät ei tarvitse enää niitä ohjaavia kysymyksiä. Päinvastoin ohjaavat kysymykset ohjaa myös heidän lukemistaan. Sen sijaan, että he itse pystyisivät käyttämään omia taitojaan, testaamaan mitä he osaavat, niin ne ohjaavat kysymykset pysäyttää niiden oman ymmärtämisen siihen väliin. Ja ne etsii aika nopeasti huomaa, että hyvät lähtee vaan katsoa kysymys, tuolla on vastaus. Ja jättää sen koko lopun lukematta, koska heillä on varaa siihen. He pystyvät ymmärtämään sen jo sieltä pienestä vastauksesta. Samoin tavalla huonommat verbaaliset kyvyt osaavat oppilaat löytyy eniten käsitekartoista, visuaalisesta hahmottamisesta, mindmapeista, erilaisista noista jutuista, mitä mäkin nyt esittelen tosi paljon. Niin nämä on yleensä niillä heikoimmilla, eli niitä juttuja kannattaa lisätä siellä perustasolla. Perustason oppimiseen tosi paljon. Soveltava taso onkin sitten paljon vaativampaa miettiä. Näin mä näen tämän asian, vaikka usein sanotaan toistepäin. Koska mun pitää keksiä sellaisia, missä ne pääsee tosiaan haastamaan itseään. Näitä mekaanisia tehtäviä on kaikkein helpoin tehdä, ja niitä meillä on kaikkein eniten. Niitä on opettajan oppaat täynnä, ja niitä löytyy netistä valmiina. Mutta sitten taas sellaisia riittävän vaativia, mutta kuitenkin riittävän helppoja soveltavia tehtäviä, niitä on paljon vähemmän. Onneksi TVT tuo siihenkin, tietotekniikka tuo siihenkin pelastuksen, koska monessa asiassa se, että antaa opiskelijalle vapaat kädet, kertoo teeman. Mä haluan tästä jotakin, vaikka mä haluan tästä nyt tässä tehdä tästä oppimispelin muille. Saa olla ihan minkälainen vaan, mutta mä haluan, että sä teet tästä pelin. Ja mä annan sen vapaat kädet niille opiskelijoille. Ne opiskelijat on yleensä paljon kekseliämpiä kuin minä. Eli jollain tällaisella tavalla mä pystyn antamaan riittävän soveltavan tehtävän ilman, että mä rajoitan sitä tai että mä olen pulassa sen kanssa. Esimerkiksi verkkolehden pitäminen on ollut yksi sellainen, mitä opiskelijoille voi helposti tehdä. Siihen, että hyvät opiskelijat pääsee kirjoittamaan, kun olet tiettyyn asteeseen päässyt, niin sitten lähdetään kirjoittamaan verkkolehtiartikkeleja tai pidetään jotain blogia siitä kurssista, omaa oppimispäiväkirjaa ja jotain muuta. Mutta siis, nuo täytyy ottaa huomioon. Hirveän usein meillä on myös sellainen perinteinen ajattelu, että kun olet tehnyt tylsät kirjantehtävät, sen jälkeen saat mennä tekemään nettitehtäviä. Ja se ei välttämättä ole hyvä niin päin, koska ne nettitehtävät voi olla just niitä strukturoituja tehtäviä. Eli ne olisi ehkä parempi sinne alkuun, kun taas ne kirjantehtävät, mitkä ei ole niin soveltavia, ne voisi ollakin sit siellä lopussa niille, jotka osaakin jo, niin ne voisi siellä soveltaa kirjoittaa niitä kirjantehtävien aineita tai tehdä siellä luetun ymmärtämisiä. Mitä mä käytän materiaalia, minkä muotoon mä teen materiaalia? Mun täytyy myöntää, että mä nykyään käytän kopiokonetta oikeasti tosi harvoin. Suurin osa mun materiaalista on jonkinnäköisesti sähköistä. Ja se tulee kyllä olemaan ihan sellainen tulevaisuuden juttu, että vaikka kuinka hirveästi haaveillaan paperimateriaalista ja tuolla sanotaan, että kyllä ne on ihan hyviä, on ne, mutta ne ei vaan kanna niin pitkälle. On hyviä paperijuttuja, on verbipeli, missä heitetään noppaa. Samanlaisen voi tehdä tietokoneelle. Sieltäkin löytyy niitä. Mulla on kyllä verbipelit vielä edelleen paperiversioita. Mutta se, että tietokone periaatteessa korvaa aika pitkälle niitä paperisia versioita. Ja vaikka me itse ollaan tällaisia katkiksia aina välillä, niin meidän pitää vähän niin kuin kulkea tuossa mukana. Ja pitäisi olla ainakin opiskelijoiden kanssa suunnilleen samalla tasolla harjoittelemassa näitä asioita. Eli rohkeasti mukaan. Eihän samalla tavalla, kun mä sanon opiskelijoille, niin ei täällä voi ikinä mukata. Niin se on vähän sama opettajillekin, että ei voi mukata. Täytyy vaan myöntää, että ei mun tarvikaan osata kaikkea. Jos on joku juttu, mitä mä en ole ikinä osannut ja opiskelijat kysyy multa, että saadaanko me tehdä tää tällä. Joo, tehkää vaan. Mä en osaa auttaa teitä, mutta tehkää vaan. Mulla on esimerkiksi kaikki iPadin jutut tuollaisia, kun mulla ei ollut ikinä varaa ostaa itselleni sitä hienoa ja oikeaa aitaa iPadia. Mä en osaa sitä käyttää. Mun oppilaat osaa käyttää, koska niillä on niitä. Niillä on iPhone, niin ne käyttää niitä tosi hyvin. Sitten me pohditaan yhdessä, että no missä muodossa nyt YouTubeen viedään tää iPhoneilla tehty video. Ja mietitään, mitä kautta se voidaan lähettää ja kierrättää niin, että saadaan se sinne. Mutta ei mun tarvii osata. Ne osaa käyttää sitä. Ei mun tarvii. Kukaan ei ole ikinä sanonut mulle, että opeta, sun pitää kertoa, miten tää iPadin juttu toimii. Vaan mä oon antanut niille vapaat kädet siihen. Eli mä käytän tosi paljon oppimisen, havainnollistamisen, visualisoimisen
edelleen PowerPointia. Eli PowerPointilla mä teen kaikki opetusmateriaalin, kaiken sen, minkä mä itse aion opettaa. Miksi PowerPoint? Se on ihan sitä varten, että se on edelleen tehokkain esitystyökalu. Sieltä löytyy eniten ominaisuuksia. Eli mä en saa Googlella tai jollain muulla, mä en saa kaikkia samoja ominaisuuksia, mitä mä käytän tällä hetkellä PowerPointissa. Mä en käytä PowerPointia pelkästään siihen, että mulla on tällaisia slideja, tuolla myöhemmin näkyy, tai siis katsotaan kyllä varmasti, ehditään katsoa muutamia sellaisia juttuja, mitä mä teen. Mä käytän PowerPointin kanssa tosi paljon nauhoituksia, animoituja juttuja, niin niihin me tarvitaan. Niitä ei löydy noista muista esitysohjelmista vielä samalla tavalla. Sitten mä käytän aika paljon QR-koodeja, ja QR-koodeja mä käytän tunnin ulkopuolisiin. Eli me yritetään saada opiskelijat motivoitua käyttää kieltä myös tunnin ulkopuolella, koska se on se, mulla on loppujen lopuksi hirveän rajattu määrä niitä hetkiä, mitä mä saan opettaa niitä opiskelijoita. Eli mä tarvin siihen sellaisen hetken, että ne käyttää sitä kieltä, varsinkin jotain mun omia kieliä, espanjaa ja italiaa, ei kovin paljon tuttuilla ulkopuolella käytettyä. Me tarvitaan siihen keksittyjä pakollisia tilanteita. Ja QR-koodeja on ollut yksi tällainen apuväline, millä mä oon saanut niitä innostumaan. Sokrative-ohjelmaa mä käytän mielipiteisiin testeihin tutkivaan oppimiseen tosi paljon. Ja nyt viime jaksossa esimerkiksi Sokrativella me tehtiin kokeeseen valmistelu kokonaan. Mä näytän siitäkin esimerkkiä. Sanapilviä, Quizlettiä, ne on tuollaisia, mitä opiskelijat enemmän tekee. Mä harvemmin teen niitä itse, mutta opiskelijat tekee niitä juttuja ja sitten on näytillä niille itselleen, siis joko muille tai niille itselleen pelkästään. Ja aina kun tulee tekosyynä tämä, että ei meidän koulussa ole tarpeeksi välineitä, niin nykyään oikeasti mä en usko, että on olemassa sellaista luokkaa tuolta alakoulun jälkeen, kun mun mielestä alakoulun ykkösluokkalaisillakin on jo hienot älypuhelimet. Sellaista luokkaa, missä ei ainakin löytyisi joka 4. omaa toimivaa kännykkää. Ei tarvitse olla jokaisella ryhmällä. Yleensä riittää, että on se yksi väline, millä ryhmä tekee. Ei meillä ei ikinä sellaista tuntia, että joka ikinen opiskelija pääsisi omalla kännykällään just siihen harjoitukseen, mutta sitten se pääsee kaverin kännykän kanssa. Ei mekään jäädä siihen, että se on niistä tietokoneista kiinni. Tietokoneluokkia meidän koulussa on 1 ja kannettavia tietokoneita meillä on Carolina toisessa 10 ja toisessa 5, eli on minkä saa käyttöön. Se ei kovin paljon, tai se ei riitä pitkälle 31 opiskelijan kanssa. Eli oma laite, oma mobiililaite mukana, niin se toimii. Se on se, mikä mahdollistaa sen, että mä pystyn käyttämään näitä. Ja toisaalta se, mikä siinä on ihan mahtavaa, on se, että kun ne käyttää sitä kännykkää siihen oppimistehtävään, niin ne ei voi käyttää kännykkää samaan aikaan Facebookiin tai WhatsApp-ryhmään tai johonkin muuhun yhtä hauskaan peliin tai chattiin, vaan ne tekee sillä sitä työtä, mitä mä haluankin, että ne tekee. QR-koodi on toivottavasti jo jossain määrin tuttu. Se on siis tällainen kuvio, mikä tuo kuvio käytännössä katsoen sisältää informaatiota, vähän niin kuin viivakoodi. Mutta on silleen kiva, että kuka tahansa voi luoda näitä QR-koodeja. Ja me voidaan päättää itse, mitä me laitetaan tuohon kuvan sisälle. Mun ihan huippumenestys QR-koodeista on ollut QR-aarteen metsästys tai tällainen sanojen metsästys. Se on sillä, että mä en ole tänä vuonna vielä teettänyt sitä, niin mun opiskelijat on jo tänä vuonna kysynyt, että koska meillä on se, että me halutaan se kanssa. Meillä tulee vasta paikan adverbit seuraavassa jaksossa, eli sitä ei ole voinut vielä tehdä, mutta ne ovat siis kuulleet, että meillä on ollut QR-suunnistuksia tai aarteenmetsästystä. Ja se tapahtui oikeasti sille, että mä loin, tuo osoite, mikä tästä kalvosta nyt löytyy, niin sieltä löytyy YouTubesta opetusvideo, miten QR-koodeja tehdään. Eli hyvin yksinkertaista ja selkeästi opastava video. Eli tuolla löytyy sellaisia QR-koodin generaattoreita netistä, ja mä sellaisen generaattoriin syötän tiedon, mitä mä haluan tuohon, niin että tuolta kuviosta löytyy. Se voi olla vaikka YouTuben video, se voi olla jotain musiikkia, se voi olla mun tekemää tekstiä tai mun kuva jossakin jutussa, minkä mä haluan laittaa sinne. Tai se voi viedä johonkin opetusvideon opetustehtävään. Se voi esimerkiksi viedä johonkin Google Driveen, mitkä niiden pitää kirjautua ja mennä tekemään joku tehtävä tai niin edelleen.
Mun aarteen metsästyksessä siellä oli siis YouTube-videoita espanjalaisesta musiikista. Siellä oli opetusvideoita niistä kielioppiasioista, mitä meillä on siinä jaksossa. Sieltä löytyi kielioppitehtäviä, sanastoteemajuttuja ja sitten sieltä löytyi sanoja. Ja ne sanat oli niitä, mitä niiden piti bongata. Koska jokaisesta sanasta, joka oli käytetty kokonaisessa lauseessa ja palautettu mulle, niin sit siitä sai pisteen ja 30 pisteellä saa sitten kahvilipun. Eli niitä sanoja pitää etsiä. Ja tää toimi niin, että mä siis oon tehnyt näitä, nyt mä en tänä vuonna joudu tekemään enää, koska ne on valmiina. Mä vaan taas käyn viemässä ne laput sinne oikeisiin paikkoihin. Ja mä viikon alussa kerran annoin vinkkejä, että mistä löytyy sen viikon QR-koodit. Eli mulla oli ohjeet espanjaksi, tosiaan tässä taas suunnistus- ja paikanarverbit tuli käytyä. Mulla oli ohjeet espanjaksi ja opiskelijat sitten kävi omalla kännykällään, niillä on skanneri, millä ne kävi avaamassa sen. Ja sitten kun ne löysi sieltä ne sanajutut, niin sitten ne palautti mulle niitä sanoja kokonaisessa lauseessa ja sai pisteitä. Ja se on ollut menestys, opiskelijat tykkäsivät siitä. Mutta siis mielikuvitushan tässä on oikeasti vaan rajana, mitkä kaikkeen QR-koodeja voi käyttää. Esimerkiksi ajatuksena yksi ryhmä oli tehnyt, me tehtiin maaesitelmiä, niin yksi ryhmä oli laittanut niiden etusivulle sellaisen jutun, mikä vei sen maan tuohon matkailuedistämiskeskuksen sivuille sitten. Niin, ihan hauska idea. Ne oli osannut tuottaa jo oman QR-koodin ja käyttänyt sitä sitten siihen samaan ajatukseen. Mä väännän nämä QR-koodit tällaisella kuin Gourmet. Tämä toimii tosi hyvin, se antaa aika paljon dataa laittaa tuonne sisälle. Ainoa mikä siinä täytyy muistaa, mitä enemmän dataa siinä on, niin sitä monimutkaisempi siitä kuviosta tulee. Eli sitten jos se hirveän pieneksi printataan, niin se ei ole enää skannattava silloin. Mutta jos on aika iso kuva, niin silloin siellä voi olla aika paljon dataa mukana. Näitä on oikeasti tosi paljon. Ihan mikä tahansa, nämä kaikki toimii oikeasti aika samalla tavalla. Mutta tämä on ollut ihan, mä oon tykännyt tästä, mä oon käyttänyt tätä sekä omiin että työjuttuihin, että käyttänyt tätä sivustoa. Ja sitten kun mä olin tosi pitkään tehnyt tuolla aarteenetsintäsivuston itselleni tai jutun, niin sitten mä löysin tällaisen aarteenetsintäsivuston, missä voi ihan suoraan tehdä Google-aarteen etsinnän. Eli tuolta ClassToolsilta löytyy tällainen aarteenetsintäjuttu, mitkä siis syötetään kysymys ja oikea vastaus. Ja kun oikea vastaus on, niin se kertoo, mistä löytää seuraavan QR-koodin. Eli tämän helpommaksi ei oikeastaan tämäkään voi mennä, että tuolta löytyy. Jos on mobiililaite, niin voi kokeilla itsekin mennä sisälle. Mä en ole nyt itse avannut tuota Socrativea, emme varmaan tänään ihan oikeasti livenä kokeilla, mutta Socrative toimii tosiaan silleen, että mulla on siellä oma tili ja mun oma huone. Mun huoneen nimi on Marisa, mä oon antanut sille oman nimeni. Ja kun opiskelija kirjautuu tuolta msocrative.com kohdasta, niin siihen näyttöön ilmestyy sille, että siihen ilmestyy huoneen koodi, kysytään huoneen numero, mihinkä pitää kirjoittaa sitten Marisa. Ja sitten hän odottaa kysymyksiä. Mä käyn omassa Socrativestani laittamassa, asettamassa kysymyksen sinne. Mä käytän Socrativea aika paljon ja nyt just ihan pari viikkoa sitten koeviikon alkuun me käytiin läpi koko jakson sisältö, mitä me oltiin opittu. Me käytiin Socrativella. Ja miksi tälleen? Jokainen opiskelija saa Socrativessa vastata itsenäisesti. Eli sä sieltä omasta kännykästä arvaat, laitat, minkä vastauksen sä haluisit tähän. Mulle opettajana tulee näkyviin sellainen palkkijuttu. Eli mä näen siellä Socrativessa, että kuinka moni on vastannut A:ta, kuinka moni B:tä, kuinka moni C:tä, kuinka moni D:tä ja niin edelleen. Ja mä pystyn siitä katsomaan, miten mun ryhmä. Mä en pysty identifioimaan. Mä en ole tehnyt, siis Socrativessa on mahdollisuus myös tehdä kysymyksiä niin, että opiskelija joutuu eka kirjoittamaan nimensä. Eli mä näen sitten kuka on vastannut ja mitä. Mutta mä käytän tätä tosi usein siihen, että ei mun tarvii vielä tietää, mitä te osaatte, vaan nyt te testatte itseenne, mitä te osaatte. Ja me käydään tosiaan silleen, että täällä on kysymykset
ja opiskelijat käy äänestämässä, mikä näistä olisi oikein. Mitä vastaisit, kun sanotaan buongiorno signora, come si chiama? Niin mikä näistä vastauksista olisi oikein? Mitä voisit vastata siihen? Ja jos mä näen, että mulla on esimerkiksi yhtä paljon A- ja B-vastauksia, ja totean, että suurin osa ryhmästä ei ole osannut, mä avaan sinne uuden äänestyksen ja sanon, että hei, miettikääpä ryhmässä, keskustelkaapa yhdessä, mikä olisi nyt oikea juttu, mikä olisi oikea vastaus. Äänestäkääpä siitä uudelleen. Ryhmäkeskustelujen jälkeen joko sieltä tulee suoraan sitä oikeaa vastausta paljon, tai jos se edelleen on silleen, että siellä on niinku epätasaisesti hajautunut tai väärää vastausta kaikkein eniten, silloin mä huomaan, että tämä juttu on koko ryhmälle vielä epäselvä. Ei edes toisilleen kertomalla pystyneet selvittämään sitä, eli silloin mun pitää selittää tämä asia uudelleen. Ja se on mulle tosi hyvä, että nyt kun mä kertasin koko koealueen, meidän kertaustunnit oli tehty tällä, niin mä näin, mitkä kohdat mun piti selittää. Ja aina kun me ollaan nähty vastaus, mä oon nähnyt, että okei, suuri osa on saanut oikea vastaus, ja tuolla on 2, jotka on vastannut jotain muuta. Niin vielä niille 2 mä selitän tässä vaiheessa, niin että tässä pitää nyt käyttää tuota teitittelymuotoa, että vastaa minä-muodossa minun nimeni on, ja sitten kysytään kuinka te voitte, koska tämäkin teitittelee, niin meidän pitää käyttää teitittelymuotoa. Tämä käytän siihen loppuun puheenvuorona vielä niin, että kaikille varmasti tuli selväksi, miksi tämä vaihtoehto oli oikea. Kertaamisen aivan loistava työkalu. Mutta se voi olla myös tutkivan oppimisen. Ennen kuin me osataan mitään, me voidaan tehdä samalla tavalla. Me voidaan esittää kysymyksiä tekstistä, mitä me luetaan. Eli meillä on joku luetun ymmärtämisen tekstikirjan kappale jotain muuta. Sen sijaan, että mä annan teille valmiit sanastot, kääntäkää itsenäisesti. Mä ohjaankin teitä. Hei, mitä sitä tekstissä sanotaan tällaiseen kysymykseen? Ettikääpä vastaus sieltä. Ja sitten katsotaan, mitä sieltä äänestetään. Jos tulee paljon oikeat vastauksia, kohta oli helppo. Jos tulee vähän oikeat vastauksia, okei. Menkääpä taas keskustelemaan ryhmässä, mistä kohtaa se löytyi, mitä siellä tekstissä sanottiin, mitä siellä meni. Eli samalla tavalla tutkimalla oppimisen periaatteet on tosi helppo ottaa kieleen mukaan. Vaikka ne tuntuu siltä, että miten me, kun meillä on nämä kirjoja ja nämä kappaleet enää tässä, niin ne on kuitenkin tosi helppo ottaa sinne mukaan. Tämä esimerkiksi on aina sellainen kysymys, että jopa opettajat jäädään miettimään, mitä tässä tuolla veneelle oikeasti tapahtuu. Ja se on oikeasti hauskaa keskustella, päästään keskustelemaan siitä asiasta eteenpäin. Sokrativen tekeminen on hirveän helppoa. Se on ilmainen, nämä on kaikki ilmaisia sovellutuksia, mikään näistä ei maksa. Monessa näistä on niin, että voit itse sitten, jos haluat maksaa, saat jotain lisäominaisuuksia. Sokrativessa ei ole edes sitä. Eli tuo sokrative.com, sieltä vaan luodaan oma tili, ja se tili toimii sähköpostiosoitteella ja salasanalla. Ja kun olet tehnyt oman tilin tai oman huoneen, niin sit sä voit tehdä sinne ihan mitä ikinä haluat. Elikkä täällä on esimerkiksi malli, mitä kaikkea me voidaan tehdä. Kun mä käytän noita tuollaisia valmiita, kun on PowerPointilla kysymykset, niin sitten mä käytän noita yksittäisiä single question activities. Mä käytän niitä aina, mä avaan aina yhden kysymyksen kerralla. Ja tosiaan noihin monivalinta-vastauksiin, niin toi monivalinta multiple choice muoto tuolta on se, mitä käytetään. Siellä on alasta E-hen niitä vaihtoehtoja, eli kun maksimissaan 5 vaihtoehtoa voit laittaa kerran. Sitten on tällainen oikein väärin, eli ne voi äänestää oikein tai väärin 2 vaihtoehdolla. Ja sitten on vielä lyhkäisiä vastauksia. Tämä on tällainen viimeinen, mitä mä käytin kanssa koeharjoittelussa nyt viimeksi. Mä kysyin ääneen jonkun kysymyksen ja opiskelijat vastas kirjoittamalla. Sen jälkeen, kun me oltiin saatu sieltä vaihtoehtoja, sen jälkeen mä laitoin vielä äänestämään, että äänestäkää täältä ne vaihtoehdot, mitkä on oikein. Eli mitä te kirjoititte, mitkä on oikein. Eli opiskelijat itse pääsivät vielä korjaamaan ja katsomaan myös muiden virheitä, koska tämä toimii kaikki anonyymisti. Eli en ollut pyytänyt niitä tekemään kirjautumaan sinne sisälle. Niin ne uskalsi kokeilla, uskalsi laittaa, vaikka sitten se olikin väärin, ne pystyi äänestämään sieltä niitä oikeita muotoja sieltä. Eli jokainen pääsi testaamaan itseään ilman, että se sai siitä. Siis palaute tuli, mutta kukaan muu ei tiennyt palautteesta, ei edes opettaja. Eli oppilas itsessään saamaan sen palautteen. Sitten voi olla tällaisia quiz-tyyppisiä kysymyksiä. Eli mä voin tehdä etukäteen jonkinnäköisen
kyselyn, siis testin. Ja se voi olla monivalintatesti lyhkäisillä vastauksilla, siellä voi olla sekä että kysymyksiä. Ja mä voin sitten niistä tehdä joko ihan perustestin, laittaa, että opiskelijat joutuu laittamaan sen omalla nimellään tai ilman omaa nimeä. Sitten mä voin käyttää tällaista exit ticket, eli pääset pois tunnilta, kun käytät tuollaista. Eli sitten kun olet osannut tarpeeksi monta oikein, niin sen jälkeen saat lähteä pois tunnilta. Toi on hyvin motivoivainen ja päivän viimeisellä tunnilla tekemään, ja tekee ihan tosissaan noita. Sitten on toi Space Race, eli siellä on sellaisia avaruusraketteja, mitkä etenee sitä tahtia, kun ryhmä saa oikeita vastauksia. Ja sekin on välillä ihan hauska, yllättävän kilpailuhenkisiä nuo ovat aika pitkään nuo lapsukaiset. Sieltä. Täältä sä pääset itse muokkaamaan ja tekemään niitä testejä, ja täältä sä pääset muokkaamaan täältä Microfield omia tietoja. Esimerkiksi sen oman huoneen nimen, sen voi vaihtaa. Sieltä tulee automaattisesti numerosarja, mutta se voi vaihtaa joskin. Ja mä käytän esimerkiksi sitä Marisaa, koska oppilaiden on helppo muistaa, että se on mun nimi. Ja mun ei tarvitse kovin montaa kertaa opastaa. Sitten ne osaa mennä Sokrativeen ja osaa mennä suoraan sisälle mun huoneeseen. Hyvin helppo, vaikka on englannin kielellä kaikki, mutta on hyvin helppokäyttöinen kuitenkin. Ei vaadi mitään suuria osaamisia. Että riittää, että osaa avata sen nettiselaimen koneelta ja laittaa tuon sokrative.com osoitteen. Niin kaikki loput on kerrottuna ja siellä on oikein kerrottu, mitä siinä tapahtuu. Helppokäyttöinen ja tosi monipuolinen sitten kuitenkin toiminnoltaan. Quizlet on tällainen, mitä siis sanaston oppimistyökalu. Ja sinne siis syötetään sanoja, ohjelma luo itse valmiita oppimisaiheita ja testejä. Ja siellä on myös mahdollisuus kuunnella niitä, eli siellä on äänet mukana. Se lukee niitä, se tekee saneluita, sun pitää kirjoittaa oikeita muotoa. Ja siellä on maksullisena myös mahdollisuus käyttää kuvia. Video mä kokeilin jossain vaiheessa kanssa, mutta se ei oikein pyörinyt tuossa vielä. Kuvat ja videot pitäisi selkeästi maksaa enemmän, että homma toimisi. Mutta tämäkin on tällainen, mitä pistän opiskelijat tekemään tosi usein. Mä osaan ne sanat, minkä takia mun täytyy niitä kirjoittaa ja treenata. Mä laitan opiskelijat tekemään niitä, mitä nämä nyt on, harjoituksia tänne. Mulla on siitäkin esimerkki täällä meidän näytillä. Tuolta. Eli tänne on nyt syötetty yhden kappaleen kaikki elukat, mitä tarvitaan. Ja mä en ole osannut täällä yhtään, että multa puuttuu lehmä jossain kohtaa, mitä mä en ole tehnyt. Mutta tää siis toimii sillä tavalla, että opiskelija kirjoittaa tai opettaja, kuka vaan, kirjoittaa tänne nämä nimet tai sanat, mitä halutaan oppia. Ja kirjoittaa sekä suomeksi että sillä kielellä, mitä halutaan oppia. Eli kertaalleen joutuu sen sanaston sinne kirjoittamaan. Sen jälkeen tämä toimii niin, että täällä on mahdollisuus opiskella flashcardteja. Eli tällaisia, missä tulee sana sekä vieraalla kielellä että omalla kielellä. Sitten täällä on mahdollisuus opiskella niitä tällä tavalla, että hän kysyy, mikä tämä on, ja mun pitää osata vastata siihen kirjoittamalla tähän nyt tällä kertaa suomenkielinen nimi. Sitten täällä on sanelu. Nyt me ei vaan kuulla niitä, siis täältä tulee ääni, eli se lukee, nyt se sanoo tuon Ardia tuonne. Lukee sen mulle, eli mä en välttämättä näe tuota tekstiä, ja sitten nyt se puhuu suomea, ja mä voin valita täältä Speak Spanish Fast. Olenko varma, että hän haluaa puhua näin päin? Ja yksinkertaisesti mun pitää vaan siis kirjoittaa, mitä mä kuulen. Ja nyt se sanoo sinne Gaio, ja mun pitäisi kirjoittaa tähän Gaio. Sitten täällä on mahdollisuus tehdä testi. Eli mitä osaan. Tässä kysytään kaikki nämä erilaisilla tavoilla. Oikea ja väärin, kirjoita, yhdistä, valitse oikea vaihtoehto. Sitten mun on vielä mahdollisuus pelata tämän kanssa. Kaikki pitää saada katoamaan, eli yhdistää oikea eläin, espanjankielinen ja suomenkielinen. Ja sitten ne katoaa, kun ne pistetään päällekkäin. Ja vielä viimeisenä täällä on peli.
ja pelin nojana jää kiinni, eli nyt mun pitäisi mahdollisimman nopeasti kirjoittaa tuonne aasi ennen kuin tuo pääsee tuolta pois, jotta mä saan pisteitä. Sitten kun tuo lehmä taas tuolta katoaa, mä en saa sitä leppa, niin sitten mun peli loppuu, kun mä en onnistukaan enää kirjoittamaan. Eli pitää olla nopea kirjoittaja. Nyt tuli mun vastaus tonne. Nyt pitää kopioida, jotta mä opin sen. Eli oikeasti tosi helppo. Mitä piti tehdä? Kirjoittaa vaan nimet. Kaiken lopun tää ohjelma luo itsessä. Ja opiskelijat käyttää tätä hyvin mielellään siihen, että ne pystyy itse opiskelemaan. Mä oon joskus tehnyt niin päin, että mä oon jakanut kirjan kappaleita ja tietty ryhmä joutuu aina vastaamaan, että siellä on jonkinnäköinen teksti tehty. Tai sitten niin, että ne on vapaaehtoisesti saanut tehdä. Silloin osa tekee, osa ei voisi vähän kiinnostaa. Mutta riippuu vähän kuinka paljon siinä jaksossa tulee uutta sanastoa. Ne jaksot, missä tulee paljon uutta sanastoa, tämä on hyvin toimiva, koska ne tarvii preppausta siihen sanaston mieleenpainamiseen myös. Eli se oli Quizletistä. Kahoot on tällainen viime keväänä tutustuttu juttu, mikä on saatu siihen kuntoon, että se toimii. Videot ei toimi vieläkään, siis se ottaa kyllä videoita sisällä, mutta mä en ole saanut sitä vielä pyörittämään videoita. Eli tämä on lähinnä tällainen, että tehdään testejä ja kilpailuja, voidaan tehdä sinne sisälle. Ja opiskelijat on aina mukana omilla mobiililaitteilla samalla tavalla kuin siellä Sokrativessa tai myös tuossa Quizletissä omilla mobiililaitteillaan toimii ihan hyvin. Ja opiskelijat kirjautuu aina tuonne kahoot.itiin, kun taas opiskelijat menee tuolta Great Kahoot ton kautta, niin sitä kautta löytyy meidän opettajien jutut. Ja mun pitäisi olla nyt täältäkin malliesimerkki näytöllä ihan sellainen pika lyhyt Kahoot. Mihin tätä kaikkeen voi käyttää? Niin on nyt se, siis tämä toimii vähän niin kuin kilpailuna, tietovisana. Ja nyt mä aion käyttää jouluna ekan kerran. Mä viime keväänä vasta tutustuin tähän, eli mä en ole yhtään joulua tämän kanssa elänyt. Mutta jouluna on mun mielestä mahdollisuus siihen, että mä teen nyt jouluvisa. Meillä on ollut paperinen jouluvisa. Ja mä aion tehdä sen nyt tänne, koska tää on ollut nyt aika hauska. Opiskelijat on tykännyt tästä. Mutta mihin me ollaan tähän asti käytetty tätä, niin on ollut luetun ymmärtämisten tällainen testaaminen. Eli kirjan kappale ei saa käyttää sanastoa. Yksi ryhmä on saanut etukäteen tehtäväkseen valmistella siitä tällaisen testin, juuri siitä kappaleesta. Ja sitten kun se kappale on käyty, niin sitten täällä tehdään niitä kysymyksiä ja katsotaan, kuka voittaa, kuka saa eniten pisteitä ja niin edelleen. Mennään katsomaan, toimisiko tämä. Eli tässä nyt malliesimerkkinä tämä näyttää, miltä se näyttää opiskelijalta, ja tämä näyttää, miltä se näyttää sinun tässä sun omalla tietokoneella. Eli täältä otetaan, että pelataan, me saadaan tuollainen PIN-koodi, mikä kertoo, että mitä peliä me lähdetään pelaamaan. Täällä on valmiita pelejä, mitä voi käyttää ilman, että on itse edes tehnyt vielä mitään. Mutta opettajan pitää kirjautua, jotta sä pääset hallinnoimaan näitä. Eli nyt me mentiin opiskelijan koneeseen, opiskelija syötti kännykkäänsä sen koodin. Se antaa itselleen vaikka nimen, mä oon nyt vaikka moi, ja menen mukaan peliin. Nyt se on mukana pelissä, ja opettaja laittaa täältä, että nyt mulla on kaikki pelaajat lähtenyt mukaan tähän peliin, ja mä aloitan pelin nyt. Ja täällä on nyt eläinpelissä tehty 3 kysymystä vaan. Ja ensimmäinen kysymys, mikä tämä on espanjaksi, ja sinne pitäisi ilmestyä aasi. Ja se pitäisi löytää täältä. Opiskelija valitsee täältä painamalla samannäköistä symbolia. Hän osasi sen. Mä näen 1 oikein, Se on osannut sen, sille itselleen tulee palautus. Hei, sä osasit ja sä oot ekalla sijalla tällä hetkellä. Ja opettaja kahdestaan sen jälkeen seuraavaan kysymykseen. Näyttää, että nyt tässä on tämän hetken tulostilasto, kuka on nyt ykkösenä. Mennään seuraavaan kysymykseen. Mikä tämä on espanjaksi. Ja nyt pitäisi tietää, mikä tämä on. Jos mä vastaan väärin, mun piti painaa opiskelijaa.
voi ei. Mutta mä oon edelleen ensimmäisellä sijalla, koska täällä ei ole muita. Mulla menee aika hyvin. Ja seuraavassa tehtävässä pitäisi olla video, mutta tää ei nyt nähtävästi avaudu tää video. Meillä on saatu sitä vielä kertaakaan auki, eli tää ei vielä toimi. Mutta mä tiedän, että siellä on perro. Ja sieltä tulee pisteet. Ja nyt me nähdään täältä, että hän voitti. Jee, sä olit paras. Ja tällä tavalla katsoa. Ja siis oikeasti kilpailuhenkisyys tällaisessa on tosi hyvä. Näytetään, miten sillä meni. Se voitti 2 oikealla, 1 väärällä. Ja sitten voidaan mennä seuraavaan peliin. Tää toimii ja tää on vähän sama. Mä oon pistänyt opiskelijat tekemään näitä. Ei mun tarvitse kaikkea tehdä itse. Mä en tykkää näpertää tietokoneella kaikkia iltoja. Joten opiskelijat voi tehdä sen mun puolesta. Plus, että kun ne joutuu työstämään sen kappaleen kunnolla, tai sen tekstin, mitkä tää tietokilpailu tulee, niin ne on oikeasti jo oppineet sen omansa. Plus, jos se loppuluokka saa aika hauskan tavan harjoitella, testata omaa osaamistaan. Miten mä opettajana mä näen näistä kaikista koko ajan, kuka osaa, miten mun muut osaa, minkälaisia pisteitä ne saa, koska mulla ei jää aikaa sitten kierrellä tuolla luokassa. Mä pystyn seuraamaan niiden edistymistä ihan koko ajan. Mä oon oikeasti ihan koko ajan kärryillä siinä, mitä siellä luokassa tapahtuu, missä vaiheessa oppimista mun opiskelijat on. Ja mä itse koen, että on tosi hyvä just sitä varten, että mä pysyn mukana siinä. Aikaisemmin, kun mulla oli se koko luokka, niin mä näin kyllä, että siellä on joku, joka meinaa tipahtaa tai joku, joka tuntuu siltä, että se ei osaa. Mutta mä en pystynyt löytämään niitä kohtia, miksi se ei osaa, mikä sillä on heikkoa. Nyt mä pystyn, nyt mulla on siihen aikaa, mulla on välineitä enemmän. Eli tuohon mä oon ihan tykästynyt, se on ollut ihan hauska ja loppujen lopuksi tosi helppo, mutta edelleenkään noin videot ei toimi, mä vielä otan, että videot toimii, koska niillä saadaan aika eläväksi sitten vielä lisää, jos me saadaan sinne luotua videoita siihen touhuun mukaan. Ja samalla tavalla me käytetään sanapilviä. Mä pyydän mun opiskelijoita tekemään omaa portfolioa, kun ne joutuu itseään arvioimaan, niin sitten täytyy vielä jonkinnäköistä omaa portfolioa tehdä. Ja meidän portfolio on aina, jos ei mitään muuta, niin se on oma sanasto. Eli jokaisesta kappaleesta, kun me opiskellaan kirjan kappaleita, niin joka ikisellä on vähän eri sanat, mitä se ei osaa sieltä. Eli kappaletta ei ikinä saa lukea sanaston kanssa ensimmäistä kertaa, vaan kappale luetaan niin, että vieraat sanat, ne mitä en ymmärrä, niin ne alleviivaan ja kirjoitan vihkoon. Niin jompikumpi yleensä ne kirjoittaa ne vihkoa saman tien. Ja niistä sanoista jokainen tekee sitten sen oman sanaston mulle. Eli ne on ne sanat, mitkä pitää opiskella sinne kokeeseenkin. Ja ne on ne sanat, mitä sen opiskelijan juuri pitää prepata. Turhaan se koko sitä kirjan kappalesanastoa käy läpi, kun siinä on paljon siellä niitä, mitä se osaa. Vaan juuri niitä, mitä hän ei pysty ymmärtämään sieltä tekstistä. Ja oikeasti se on opiskelijoille myös aika hauska tapa, koska usein ne näkee siinä, että hei, täällä on tosi paljon, mitä mä osaan. Eihän mulla ollutkaan, kun täällä on 10 sanaa koko kappaleessa, mitkä oli ihan uusia. Ja niistäkin 5 merkityksen mä pystyin päättelemään, mun piti vaan varmistaa vähän, miten tää meni. Sitten on niitä opiskelijoita, jotka huomaa, että en mä tajua tästä koko kappaleesta mitään, mikä on myös hyvä tilanne, että hei, pitäisikö se nyt alkaa oikeasti kertaamaan ne vanhat kappaleet. Että nyt sä oot jäänyt tässä vaiheessa niin jälkeen, että sun olisi pakko käydä noita muita tuolta mukana. Mutta siis sanapilvi on yksi sellainen, mitä mun opiskelijat käyttää sit siellä omassa portfoliossa, omassa sanastossaan. Tosi usein sanapilvi on ollut sitten se hauska juttu ilmaista se asia. Ja me ollaan joskus tehty näitä Abeen kanssa myös siitä, että kun me halutaan katsoa, että mitkä sanat on tärkeitä sanoja, niin sitten kirjoitetaan huvikseen koko kappaleen sanat sanapilveen tai Wordleen ja katsotaan minkälaisia. Tää nyt tässä on yleisimmin sanotut sanat on tullut isommiksi, että mitä useammin sana on toistettu, sitä suurempana se on tässä. Ja ollaan sitä kautta katsottu, miten ne toimii. Niistä voi sitten muotoilla erinäköisiä kuvioita sopiviin tarkoituksiin. Eli oikeasti aika hauskaa. Ja tämänkin kaikkein parasta on se, että se mitä mun pitää osata, niin mun pitää osata tuohon Wordleen laittaa kasapäin sanoja. Esimerkiksi kirjoittaa siihen vaikka kirjan kappaletta tai jotain muuta. Mun ei tarvitse siihen sen enempää laittaa. Mä kirjoitan tuohon sen tekstin, sitten mä laitan tuolta Create Your Own ja sitten se tekee mulle sanapilven. Mä saan sen kuvana, mä tallennan tai kopioin sen kuvan johonkin, mihin mä sitä tarvitsen, tai printaan sen suoraan siitä ulos.
Tämä myös tuo, jos sä tiedät jonkun nettisivun tai jotain muuta, niin tähän voi myös lisätä se nettisivu ja se tuo sanat sieltä nettisivulta suoraan. Eli jos on valmiiksi tehty joku sanasto jonnekin, niin sitä ei tarvitse uudelleen kirjoittaa, vaan se voidaan ottaa tosiaan sieltä nettisivulta suoraan. Okei. No oli sellaisia ulkoisia netissä toimivia juttuja, mitä mä käytän tosi usein. Mutta se taas se puoli, mitä mä itse teen ja mitä mä sitten teen niitä opetusmateriaaleja, itseoppimismateriaaleja, niin mä teen sitten PowerPointiin. Eli tää on se puoli, mitä mä käytännössä katsoin sitten niin kuin minä työstän, minkä kanssa mä rapentelen kaikkein eniten. Ja mä käytän, kun mä oon tehnyt jonkun opetusjutun, mä käytän sitä itse opetuksessa, niin kun mä luennoin tai puhun jotakin, niin mulla on se oma PowerPoint tässä. Mutta sitten saattaa olla just jossain siellä meidän oppimisalustassa niin joku tällainen teksti siellä PowerPointin sisällä. Kokeile tässä vaiheessa, miten menee. Ja tässä on nyt tällainen testi, että miten sanotaan minä pidän sinusta espanjaksi. Ja mun pitää vaan valita täältä, minkä mä näistä haluan. Jos mä päätän, että se on tuo, oletan, että se on tuo, niin se on väärä vastaus, mutta se on myös selitys, miksi se on väärä. Eli nyt mä pääsen taas opettamaan sitä, tai siis opiskelija oppii, vaikka mä en opetamaan ja etäopettanut sitä tässä vaiheessa. Eli miksi se oli väärä? Mustarverbi taipui saarnamme arverbi, eli piti osata taivuttaa se verbi oikein. Se oli verbin taivutuksessa joku mukaan. Ja täällä on opetettu uudelleen, miten arverbi taipuu espanjassa. Jonka jälkeen hän palaa tuolta yritä uudelleen. Jutusta päästään samaan tekstikohtaan. Jos hän päättää valita tuolta, niin se kertoo, että ei, se ei toiminut näinkään. Se taivutti se, mistä pidetään, ja sitten on taas kerrottu, selitetty se juttu, mitä mä oon yrittänyt opettaa, mikä on se juttu, tehty se hyvin havainnolliseksi. Eli vaikka sanat ovat samassa järjestyksessä, ne on eri lauseen jäseniä. Eli ajatuksena, että tässä tämä verbi muuttaa sitä meidän suomennuksen lauseen jäsenyksiä, niin täällä on eri värillä, tai siis samalla värillä kirjoitettu samat lauseen jäsenet, niin että ne on helppo ymmärtää. Ja samalla tavalla täältä yritä uudelleen. Vielä on varaa tehdä yksi mukaan, kun siellä on 4 vaihtoehtoa. Sitten kerrottiin, että mikä oli se pronomini siinä jutussa, vaikeat verbejä. Mutta tätä kautta jokainen löytää sen oman ongelman, jos siellä on joku juttu, mikä on jäänyt vielä. Ja sitten jos on taas heti osannut, niin pääsee taas tosi nopeasti eteenpäin. Täältä tulee vaan hienosti tehty, siirry seuraavaan kysymykseen. Elikkä mun on helppo tätä kautta jatkaa siinä. Tämän tekeminen oli ihan älyttömän helppoa. Se mitä mä oon tässä käytännössä katsoen tehnyt, on se, että mulla on tehty 4 eri diaa sen ensimmäisen dian jälkeen. Ja jokaisesta niistä laatikosta on tehty hyperlinkki esityksen sisällä. Eli PowerPointissa on täällä matkalla, täällä on tällainen kohta kuin siirtymät, ja siirtymistä löytyy hyperlinkit. Mennään tuohon diaan, mä näytän teille suoraan. Eli tuolta löytyy, ja kun mä voin sinne lisätä hyperlinkin, niin se lisää sen suoraan joko tässä esityksessä tai johonkin muualle. Nyt mä oon vaan tehnyt tässä esityksessä. Eli periaatteessa 2 näpäytyksellä mä valitsen, mihin mä haluan, että se siirtyy. Ei vaadi kovin paljon, piti vaan löytää tuo lisää ja hyperlinkki, niin sitä kautta löytyy. Toinen, mitä mä käytän tosi usein, kun mä teen just tällaisia itseoppimismateriaaleja. Näitä mä siis tarvitsen siihen kohtaan, kun mä eriytän niitä opiskelijoita. Mä joudun ehkä olemaan vielä toisen ryhmän kanssa tekemässä jotain muuta, niin mun pitää antaa seuraavalle ryhmälle jo mahdollisuus mennä eteenpäin. Eli näitä mä käytän siinä vaiheessa. Ja tää on nyt esimerkiksi tällainen, katsot kuvaa ja kirjoita siitä niin monta sanaa viikkoa kuin osaat. Kun et enää keksi sanoja, näpäytä kuvaa ja tarkista sanasta. Tällaisia kuvia mä käsken mun opiskelijoidenkin tehdä. Tää on tosi tällaisia teemasanastoja. Ota kuva ja merkkaa siihen niin monta sanaa kuin pystyt. Ja
Tää on ihan tehty näin, että sit kun tuota kuvaa näpäyttää hiirellä, sit sinne tulee se sanasto, mitä siinä kuvassa on. Eli opiskelija pystyy eka testaamaan itseänsä. Tää on tehty ihan samalla tavalla. Mä oon eka tehnyt dian. Tässä diassa on kuva ja mä oon siihen kirjoittanut nämä tekstit. Sitten mä oon lisännyt tähän dian animaation tällä kertaa. Ja ottanut sinne käynnistymeksi tuon tämän. Eli näpäyttämällä tästä nämä tulevat näkyviin. Eli mä oon sielläkin tehnyt ihan parilla, mä näytän senkin. Parilla kohdalla, eli täällä ylhäällä on tää animaatiot kohta. Ja täältä näkyy nyt animaatio ruudusta, mitä mä oon tehnyt. Eli mulla on tämä ryhmä täältä, niin tulee kaikki yhtä aikaa näkyville ja niillä on vaukaisimena. Täältä löytyy tää, että millä tavalla sä saat, niin täällä on aloita napautettaessa on valittu silloin. Eli kun hiirellä napauttaa, niin silloin ne tulee näkyville. Eli nämä löytyy tuolta animaatioiden kautta. Näitä animaatioita on oikeasti tosi helppo tehdä, kun tuolla on käytännössä katsoen valmiina noita juttuja. PowerPointiin voi myös lisätä ääntä. Opiskelijat voi tehdä sillä sarjakuvia. Sinne voi lisätä kuvia. Tämä esimerkiksi on ehkä maailman helpoin sarjakuva, jos ei ota nyt ääniin mukaan. On vaan tehty pohja, mihinkä on tehty tekstit. Mistä tahansa jutusta on tosi helppo luoda sarjakuvia. Opiskelijat oikeasti osaa suuri osa tehdä näitä. Esimerkiksi mulla on yksi kappale, mikä me aina työstetään sarjakuviksi sitä varten, että siitä on tarkoitus oppia aikamuotojen käytöstä. Espanjassa ja romanisissa kielessä imperfektisten ja perfektisten aikamuotojen käyttö on vähän kinkkisempi versio. Niin se on tarkoitus oppia sieltä ja mä annan aina siellä mahdollisuuden tehdä eri tavalla. Saa piirtää paperille sen sarjakuvan, saa tehdä, mulla on aina joku, joka tekee sen PowerPointina. Jos osaa käyttää siihen jotain netin sarjakuvajuttuja, mitä ne tekee, tai animaatiojuttuja, millä ne on tehnyt niitä. Osa tekee iPadin sovelluksilla, mutta mä annan aina vapaat kädet, saa tehdä. Se, millä tavalla se on toteutettu, ei ole ollut se pointti, vaan pointti on aina ollut se, että se pitää tehdä, jotta opitaan ne eri tavat. Millä erilaisilla tavoilla me voidaan käydä sitä läpi. Ja tähän on nyt tehty niin, että tähän on lisätty sarjakuvaruutuja, siis on piirretty ruutuja, on lisätty ukkoja, on lisätty puhekuplia, kirjoitettu niihin ja viimeiseksi lisätty äänet. Ja äänet on lisätty niin, että kun täältä näpäytetään, se ääni kuuluu. Ja oikeasti nämä on ollut tosi helppoja tehdä, eli täällä on ihan yksinkertaiset ohjeetkin vielä, miten näitä voi tehdä. Mulla on tällaisia valmiita ohjeita opiskelijoille. Eli sitten jos ne haluaa joskus tehdä jotain tarkempaa, niin ne saa näiden ohjeiden kautta, että miten mä voin tehdä enemmän. Ei ole pakko, mutta jotkut tykkää siitä, ne jaksaa jäädä tekemään. Sä voi ohjeita mä jakanut nyt opettajille, eli pystyy käyttämään jos haluaa. Eli kohtuu yksinkertaisesti, miten tehdään. Ja sitten kun halutaan tehdä useampi samanlainen, niin sitten me vaan monistetaan dioja, kopioidaan se vanha dio ja tehdään siitä uusi. Ei tarvitse tehdä kaikkea niin montaa kertaa. Eli tässä on sarjakuvaruutu. On otettu, siis täällä on ihan selkeästi ja yksityiskohtaisesti nämä ohjeet. Me ei tarvita niin tarkkoja ohjeita tänään. Mutta siellä on tosiaan kerrottu, miten ruutu tehdään, miten siinä luodaan hahmot, miten tehdään puhekuplat. Ja tuo äänen lisääminen on sellainen, että mun mielestä se on se kohta, mitä suurin osa meidän, tai siis kielten opettajat, osaa hirveän huonosti käyttää ääntä hyväkseen ja äänitysmahdollisuuksia. Ja sitten toisaalta taas me toimitaan kielen kanssa, ei meillä ole meidän koulussa esimerkiksi kielistudio ollenkaan. Että jos mä haluan kuulla, mitä mun oppilaat puhuu, niin se tulee kaikki aina sillä, että ne on äänittänyt sen jotenkin mulle. Ja äänityksessä oikeasti tarvitaan headsetti, eli sellainen, missä on mikrofoni, niin että saadaan se toimimaan. Meillä on muutama kappale koulussa, niin että niitä voi sitten lainata. Hirveän monella opiskelijalla on omansa, ja sitten kännykät nauhoittaa myös. Mutta kaikki kännykät ei nauhoita sitten sellaiseen muotoon, että ne on ihan suoraan siirrettävissä. Mutta esimerkiksi tämä on sillä, että tuolta löytyy PowerPointista löytyy kohta lisää, ja sitten sieltä löytyy kohta ääni. Ja kun mä painan siitä, niin sitten sieltä tulee nauhoitin esiin siihen ruutuun, ja mä painan nauhoita ja mä puhun siihen mikkiin, niin mä saan äänen sillä. Se on oikeasti tosi yksinkertainen tapa laittaa. Ja me käytetään sitä aivan liian vähän, koska tämä on esimerkiksi sellainen, millä mä kuulen sen oppilaan äänen, että mä saan sen puhumaan paljon enemmän
siellä. Myös niin, että se tallentuu mulle. Mun opiskelijat tekee tosi paljon AB-keskusteluja, parikeskusteluja, kirjan keskusteluharjoituksia. Mä en ehdi kuulemaan niitä kaikkia. Siksi musta on hirveän tärkeää, että mä aina silloin tällöin saan jotain, mitä mä kuulen, mitä ne on tehnyt. Mun oppilaat alkaa kyllä oikein ilman mua, koska mulla on nykyään melkein kaikki lukuläksyt pitää äänittää tai kaikki tehtävät äänittäkää se mulle siihen ja tähän. Ja ne on sitä mieltä, että onko pakko, ei kai taas, mutta mä tykkään siitä itse, että mä kuulen ja pystyn seuraamaan sitä, missä mennään. Eli äänitykset on oikeasti tosi helppo lisätä, niitä kannattaa käyttää enemmän. Ja sitten varsinkin jos antaa opiskelijoille taas tehtäväksi, niin saa sen opiskelijan äänen sinne menemään. Nyt meiltä puuttuu taas täältä luokasta äänet, eli me ei kuulla. Mutta tässä on esimerkiksi tulla joksikin, Espanjan tulla joksikin verbeistä, mitä on tehty. Opiskelijoiden tekemiä, tosin ääni ei nyt kuulu, mutta tässä oli myös ääni mukana, tämä oli täysin animoitu. Eli kun se lähti tuolta liikkeelle, tämä on yhteen diaan tehty. Yhdessä diassa on nämä kaikki elementit siinä samassa. Ja automaattisesti kun mä laitan sen tuolta, sinne tulee liike, siellä tulee ääni, joka olisi lukenut nuo tekstit tuossa ääneen meille. Ja ihan hyvin mieleen, että minkälainen tulla joksikin tämä Haferse oli tällainen tehdä, jo nähdä vaivaa sen tulla joksikin asian eteen. Eli tästä tuli tällainen podari tästä tyypistä. Tämä on siis tosiaan tehty silleen, että kun me katsotaan tätä diaa tälleen rakenneversiona, niin se näyttää tosi sekasotkuselta. Siellä on se poika siellä takana, siellä on kaikki nämä elementit tässä matkalla ja siellä on animaation ruudussa näkyy, mitä kaikkea sinne on tehty. Mutta tähän meidän opiskelijat pystyy tosi helposti. Mä en siis antanut, me jaettiin nämä tulla joksikin verbit, jokaisen piti tehdä siitä jotakin ja tunnin lopusta oli 15 minuuttia suunnitteluaikaa ja seuraavaksi tunniksi läksynä tämän tuloksia. Ja nämä on ihan hienoja, mitä me on saanut niistä aikaiseksi. Eli ei ne kovin paljon ei tarvinnut siihen apua, ne osaa niitä. Ja ei niin, että jokainen osaa, mutta siellä joukossa on aina joku, joka pystyy neuvomaan muita, joka kertoo, miten se juttu menee. Ja sitä kautta me saa niitä ATK-taitoja, eli se mikä siinä on kaikkein helpottavinta on se, että mun ei tarvitse itse osata oikeasti kaikkea. Mä voin laittaa opiskelijat tekemään, vaikka mä en osaisi, koska niistä löytyy aina se joku sieltä joukosta. Mutta sitten itse pitää kestää sitä epävarmuutta ja sellaista riskinottokykyä itseltä, että mä pystyn tekemään jotain, vaikka mä en osaakaan sitä täydellisesti vielä. Täällä on toinen samanlainen samasta teemasta, ja tämä on konvertirse, eli sellainen verbi, joka tarkoittaa, että muuttuu ihan joksikin toiseksi. Näissä on tosiaan äänet mukana, mutta meillä ei tänään ole tässä ääniä, eli me ei kuulu. Mutta tuolta äänettiin samaa tahtia, kun nuo sanat tuli tuonne, niin siellä oli puhuttu, että principessa persona rana. Tällaisia pystyy tekemään PowerPointilla. Mä käytän niitä hyödyksi siihen, kun mä opetan. Mä teen opetuksen, kun mä haluan konkreettisesti havainnollistaa jotain. Esimerkiksi se, että espanjan verbit taipuu niin, että sieltä otetaan lopusta 2 viimeistä kirjainta pois. Mulla on PowerPoint-esitys, missä oikeasti leikataan ne 2 kirjainta pois ja sitten ne häipyy sieltä pois. Ja mä näytän sen saman suomen verbeillä ennen sitä. Että näinhän meillä tapahtuu Suomessakin. Ja tähän tulee tällä tavalla laitettuna sinne perään samalla tavalla persoonapäitä niin kuin Espanjassakin. Mulla on paljon helpompi toteuttaa sitä PowerPointilla kuin se, että mulla olisi paperi ja sakset, mitkä ajaisi saman asian. Mutta mä joutuisin joka kerta tekemään uuden ison haserse tai jonkun muun verbin, mistä mä leikkaisin ja mitä mä käyttäisin. Tää toimii mulla kerran tehtynä, se toimii mulla sen jälkeen. Eli ääntä mukaan sinne, se olisi siellä ihan hyödyllinen versio. Samalla tavalla me voidaan laittaa animoitua tekstiä ja ääntä niin, että kun me lähdetään kuuntelemaan jotain asiaa, niin me saadaan sinne ääni. Ensimmäinen asia tuolta tulisi taas ääni, joka kertoo, että tässä tulee tähän diaan animoitu teksti ja ääni. Ensimmäinen asia, toinen asia, kolmas asia. Ja tässä on vielä ohjeet, miten tämä on saatu. Eli sinne lisätään samalla tavalla lisää ääni, nauhoita ääni. Ja sen jälkeen me katsotaan sieltä animaatioruudusta vaan se ajoitus. Tässä täytyy osata ajoitusta.
Eli nämä meni aina vähän vaikeammaksi jokainen dia tässä, että nyt pitää osata laittaa ensimmäinen asia toisen asian perään. Mutta mitä me tehtiin, niin me oltiin viime keväänä opiskelijoiden kanssa Madridissa. Me oltiin siellä luokkaretkellä, opintomatkalla. Ja me oltiin tehty Suomessa, meillä oli siellä Windows-tabletit mukana, mutta meillä ei ollut nettiyhteyttä muualla kuin hotellilla. Hotellilla oli langaton verkko, että siellä me päästiin nettiin, mutta sitten kadulla muualla ei päästy. Elikkä oli tarkoitus, tai siis meillä oli mukana materiaalia niin, että kun me mentiin nähtävyyksiin, taidemuseoihin, vierailulle kouluun, niin meiltä löytyy kaikki mahdollinen sieltä meidän tabletilta mukana. Ja meidän opiskelijat oli tehnyt ennakkotehtävinä, me tehtiin virtuaaliset matkaoppaat, jotka oli sekä nauhoitettu, niissä oli sekä ääni, että niissä oli tällainen animoitu kuva, eli kun lähdettiin liikkeelle, saimme eteni tiettyyn asiaan, kertoi historiaa, koska ei PowerPoint-esityksen ei saa niin paljon tekstiä kuin saa ääntä. Eli siellä oikeasti kerrottiin jonkun taiteilijan historia, elämänkaari, mukana kerrottiin jostakin taulusta, koska se on tehty, missä se on tehty ja niin edelleen. Ja meidän opiskelijat kulki aina ryhmällä oli tabletti mukana, sitten ne pysähtyi taulun eteen ja otti sieltä, painoivat eteenpäin ja kuuntelivat sen matkaoppaan ja toimivat sillä tavalla. Ja ne kykeni, siellä oli siis tosiaan 16-vuotiaita porukka mukana ja ne kaikki osasi tehdä ilman meidän opastusta. Meillä oli 1 tunti, milloin me oltiin ATK-luokassa ja nauhoitukset oli lähinnä se, että hirveän harva oli tehnyt nauhoituksia. Että mä kävin näyttämässä, että lisää ääni tosta ja sen tunnin jälkeen mun ei tarvinnut neuvoa enää ollenkaan. Eli se oli täsmälleen se 1 ainut kerta riitti niille. Me käytettiin niitä tabletteja kyllä sitten kaikkeen muuhunkin. Nyt meillä on kasavideoita, meillä oli opiskelijoille, meillä oli sekä kaikki oppimistehtävät, eli teemasanasta ja muuta, kaikki materiaalia oli valmiiksi tehty tableteille. Ja sitten opiskelijat kulki siellä Madridissa, niillä oli tabletit mukana, ne on videoinut meidän lipunostotilanteita. Ne on käynyt kaupassa tekemässä ostoksia, videoinut niitä. Ja lopputyönä sieltä piti käydä haastattelemassa yhtä espanjalaista ihmistä kadulla tai jossain muualla. Ja siellä on ihan haastattelut, mikä sinun nimesi on ja missä asut ja kauanko olet ollut töissä täällä ja niin edelleen. Nämä ihan hienoja. Ja sitten meillä oli tosiaan opiskelijat, oli sillä, että osa ei ollut ikinä opiskellut espanjaa, ne oli ihan nollasta aloitti. Ja sitten muutamia, jotka oli kakkosvuodella, eli niillä oli 3 kurssia takana. Niin. Tabletti mahdollisti ihan täysin uuden oppimisympäristön. Tosin en urku alkua, että olisi meidän pakko mennä haastattelemaan espanjalaista suomalaisia opiskelijoita, pelotti tosi paljon. Mutta sitten meillä kävi tosi hauska tilanne, että me oltiin siellä Kuninkaanlinnan edessä ja siellä oli sitten espanjalaisia lapsia, jotka tuli englanniksi kysymään, että saako he ottaa videoa meistä. Ne oli kuvaamassa englanniksi keskusteluja turistien kanssa. Sitten meidän opiskelijatkin rohkeni siitä, että kun nuokin uskaltaa, niin mekin uskaltaa ja se homma toimii eteenpäin. Eli tällä tavalla me saadaan PowerPointia käytettyä hyödyksi. Me voidaan katsoa tuolta vielä mitä kaikkea muuta mä käytän toiminnallisena. Katsotaan, ei saatu ainakaan tuolta vielä sitä auki, nyt mä tarvitsin 2 kättä minkin. Tehdään näin päin. Teknisiä ongelmia sen avaamisessa. Tuota mulla ei ollut tuolla vielä valmiina auki. Nyt me saadaan vielä Prezi näkyville tässä. Eli Prezi on tällainen työkalu, millä voidaan tehdä esityksiä, mihin voidaan esimerkiksi viedä PowerPointia niin, että sitä on netissä katsottavissa. Mutta mä käytän myös Preziä tosi usein mindmappina oppilaiden kanssa, eli meillä on aina pallura, missä on joku teema ja siihen kaikkia asioita, mitä vaan tulee mieleen. Preziä voi tehdä niin, että monta opiskelijaa kirjoittaa sitä yhtä aikaa, niin se on tosi helppo toteuttaa esimerkiksi tunnilla. Mulla on vielä Prezi tässä näytillä tällaisella teemalla kuin eriyttäminen, eli mitä mä teen tässä samaan aikaan kaikesta kerrottuna, niin täällä on nyt konkretisoitu se, että miten se oppimispolku periaatteessa menee.
Eli osa opiskelijoista jatkaa eri matkaa tuonne päin ja osa jää kiertämään siihen perusharjoitusten kanssa oppimaan ja kiertämään. Threadsiin on siis tosi helppo lisätä. Se zoomaa meille aina sen uuden kohdan, missä mennään samaan tahtiin. Ja täällä on näitä samoja asioita kirjoittuna, että mitä halutaan materiaalin tekoon. Että vaikka mä sanon, että tehdään itsenäisesti, niin se ei suinkaan tarkoita sitä, että opiskelijat heitetään itse oppimaan ilman apua ja tukea, vaan siis me ollaan siellä mukana kellottamassa ja auttamassa siihen oppimiseen, vaikka ne eteneekin omassa järjestyksessä. Se mikä tässä eriyttämisessä ja minkä TVT-taidot, siis eli nämä kaikki ohjelmat ja nämä auttaa, niin nämä oikeasti ne auttaa opiskelijaa oppimaan, motivoimaan itseään. Eli ne tekee opiskelutilanteesta, se aktivoi sen opiskelutilanteen. Opiskelija on siellä aktiivinen koko sen tunnin ajan, koko sen oppimisjutun ajan. Tosi usein esimerkiksi tässä luennolla te vaan nyökyttelette ja olette hiljaa ja kuuntelette. Mä en saa teitä aktivoitumaan samalla tavalla. Jos taisi oppitunti, niin mun opiskelijat olisivat kyllästyneet. Ne ei olisi ollenkaan noin kohteliaita. Ne olisi jossain muualla kuin täällä tunnilla läsnä, vaan ne katsoisi kännykkää tai Facebookia tai juttelisi keskenään tai jotain muuta. Mutta jos mä saan ne pohtimaan, ymmärtämään omaa vastuunsa siitä oppimisesta ja mä saan ne koko ajan aktiivisena olemaan mukana siinä oppimisessa. Mä helpotan niillä siis sitä kiusausta mennä sinne faseen, kun mä en luo siihen mahdollisuutta, niin ne jaksaa olla mun kanssa siellä paljon enemmän. Samalla mä annan mahdollisuuden oppia erilaisilla tavoilla. Ei ole yhtä ainoa tapaa, millä se oppiminen voi tapahtua. Eli esimerkiksi kielessä opiskelija, joka ei pysty lukemaan sitä tekstiä kunnolla tai sille ei jää se samasta mieleen, vaikka se kuinka pänttäisi, niin sen sijaan, että se saa käyttää noita flashkortteja tai pelata jotain peliä, voi olla sille paljon parempi tapa oppia kuin se, että se yrittäisi päntätä sitä sanastoa. Toinen oppii sitä pänttäämällä, toinen ei oppi sillä tavalla ollenkaan. Eli tämä mahdollistaa sen, että mulla on erilaisia tapoja käytettävissä. Mä joudun pakottamaan kaikki tekemään jotakin välillä, mutta sitten se, että mikä kellekin oli sieltä hyvää, niin se valikoituu sitten sen mukaan, että ne on tehnyt niitä. Eli se valintamahdollisuus yleensä ylläpitää sitä motivaatiota. Ja joka ikisessä tehtävässä ajatuksena on myös se, että ne samaan aikaan kasvattaa loogista ajattelua. Eli sitä, että kehittää sen opiskelija-aivoja. Jos ei siellä opiskelija-aivoista tapahdu mitään, niin sitä oikeaa oppimista ei tapahdu. Mä käytän hirveän usein restan matikasta kaikkia juttuja kieleen. Tuolla on esimerkiksi ihan tällainen pieni esimerkki loogisesta koneesta, missä on tietty sääntö, ja opiskelijan pitää tuosta muutamasta esimerkistä päätellä se sääntö. Luoda se sääntö. Tähän mä voisin esimerkiksi tehdä taas yhden pretsin ja pyytää kirjoittamaan sinne se säännön, missä mä näkisin tosi nopeasti, kuinka monta, ei pretsin kuin Sokrativen äänestyksen, kuinka monta on ymmärtänyt sen sieltä, kuinka moni on saanut tuotua sen. Silloin kun mä käytän koko luokan kanssa, yleensä se on se nopein, joka ehtii viittaamaan, jolle mä annan jo puheenvuoron. Ja silloin se hitain ei ehdi edes itse miettiä, että mikä se olisi se hänen vaihtoehtonsa. Sitä varten mun mielestä on hyvä, että mä en teekään koko luokan kanssa niin paljon. Eli yhdessä omaan tahtiin ja omien vahvuuksien avulla on ollut tuo minun teemani tosi pitkään. Se ei tarkoita, että me ei ikinä tehtäisi mitään yhteisiä juttuja. Monen peliin, leikkiin, aktiviteettiin, mitä mä käytän, me tarvitaan koko luokka kerralla. Mutta me ei tarvita sitä koko aikaa. Mä voin tehdä jonkun jutun tunnin alkuun, mä voin tehdä jonkun jutun tunnin loppuun, tai kun mä lopetan tai keskeytän mun oppimiskokonaisuuden. Mutta oppikokonaisuuden sisällä, siis se on aina se pätkä, mitä opitaan kerralla, niin sinne mä teen aina erilaisia metodeja. Ja opiskelijat on sitten valmiita käyttämään miten haluaa. Tuolla on taas yksi esimerkki siitä, mitä on PowerPointilla tehty. Ja tää on niistä omista sanastoista, mistä mä puhuin, että kun tekee oman sanaston. Tuo sanasto on tehty kuvasanastoa PowerPointilla. Ja siellä on vielä mietitty tuon yhden erityisopiskelijan ruotsin sanastoa. Koko se siinä. Eli siellä löytyy ruotsin lehmäsana, löytyy sen ääntämys
miten se äänetään, ja vielä muistisääntö sille opiskelijalle itselleen. Eli mä kannustan niitä aina tekemään jotain sellaista, mikä auttaa sinua menemään eteenpäin tämän jutun kanssa. Ja mitä kaikkea muuta mä käytän vielä siellä tunneilla, niin mä käytän tosi paljon, mä oon hyvä ryöstämään kaikkea mahdollista. Eli mä otan ideoita asioista, mitä mä näen ympärillä, ja käytän niitä mun omiin juttuihin. Eli esimerkiksi elävät patsaat, nämä on nyt sellaisia, missä ei tarvitse käyttää tietotekniikkaa, mitä mä teen siellä tunnilla. Elävät patsaat on otettu tuolta teatteripuolelta, ja mä saatan tehdä niitä esimerkiksi niin, että tuossa samassa kurssissa, mikä mulla on nyt tulossa, mitä mä oon tässä suunnattomasti miettinyt ja pohtinut, missä yhdelle tunnille tulee olemaan, siellä opiskellaan paikan adverbit, niin siellä tehdään patsas, eli jaetaan luokka muutamaan osaan, ja yksi ryhmä on ulkona, yksi ryhmä tekee täällä patsaan ja kolmas ryhmä joutuu selittämään sen. Ja sitten sanotaan, sitten ulkona olevat ryhmä otetaan sisälle, ryhmä, joka joutuu selittämään, kertoo, että mene istu penkille, mene istumaan tuon vasemmalle puolelle, nouse seisomaan tuolille, tuon ihmisen oikealle puolelle ja niin edelleen. Eli ne joutuu kertomaan ylös, alas, oikealle, vasemmalle, sivulle, päälle ja tekemään sen saman patsaan, selittämään espanjaksi. Eli samalla tulee ohjeidenantoa espanjaksi niin edelleen. Mä käytän niitä tosi paljon. Improja mä käytän tosi paljon, ne saattaa olla ihan missä vaan. Sinä päivänä kun tietotekniikka pettää ihan kokonaan, me saatan joutua improamaan ja me otetaan esimerkiksi sellainen improvisaatio, mikä noin lauseryhmätkin tulee aika hyvin mukaan. Kirjan kappaleen sanastoa voidaan kuulustella sillä, että pistetään porukka ympyrään ja joku heittää sieltä yhden sanan, vaikka muistaa siellä, että kirjassa oli sana vaikka kahvila. Ja sitten toinen, joka muistaa, osaa tehdä siitä, jatkaa sitä kahvilassa, istuu 3 tyttöä ja sinne meni 4 ihmistä sisälle. Jokaisella on oma sana, millä hän jatkaa sitä lausetta sinne mukaan. Eli saadaan nopeasti kappaleen sanastoa kerrattua samalla tahdilla. Pantomiineja me käytetään välillä tietyissä ryhmissä. Ne on aika siis esitä kirjan lause tai mikä sana on kyseessä tai niin edelleen. Ne on vanhoja, tuttuja, helppoja. Ja tosi helppo ottaa aina jollekin ryhmälle taas testattavaksi tai lisättäväksi. Ei tarvitse tehdä koko luokkana. Naama-ääntäminen on tällainen, mitä mä käytän myös. Siinä täytyy vaan opettaja heittää itse aina itsensä mukaan. Varsinkin englannin kielessä, missä ääntäminen ja teksti on erilaista. Eli ei ole niin läpinäkyvä kieli. On joskus tosi hauskaa testata vaikeita sanoja, sellaisia sanoja, mitkä on opiskelijoille vaikea ääntää. Naama-ääntämisessä tarkoitus on ääntää se niin selkeästi, että naamasta näkyy, mitä nyt tehdään. Ja opettaja joutuu siinä heittäytymään, koska mä olen ensimmäinen, joka sanoo sen sanan. Ja sitten se sana kulkee koko ryhmän läpi ääntämällä, että jokaisen pitää ääntää se niin selvästi kuin naamasta lähtee. Ja sillä tavalla käydään, sitten sitä nopeutetaan ja sitten seuraava vaikea sana. Siitä on tosi paljon hyötyä niille opiskelijoille, joiden on vaikea kuulun perusteella oppia ylipäätään. Se auttaa kuulun ymmärtämisen harjoituksessa opiskelijoita, lukio-oppilaita, joilla on fonologisen prosessoinnin häiriö, koska ne saa sitä kautta, se ääne tulee mekaaniseksi tässä suussa ja sana tulee mekaaniseksi suussa. Ja mun opiskelijat ei ole vielä myöntänyt tykkäävänsä siitä, mutta aina lähtee hyvin kiltisti mukaan siihen. Ja kyllä on sanonut, että ne sanat muistaa tosi hyvin, kun niitä on joutunut toistamaan ja niitä on toistettu sen naamaliikkeen kanssa tosi pitkään. Sakkoradat on toinen tällainen, nämä ideat tulee täällä selkeästi seuraavasta kurssista, koska ne on ollut päällimmäisenä. Sakkoradat on Speden peleistä ryöstetty, nyt mä taas paljastan kuinka vanha mä olen, mä oon joskus lapsena katsonut sellaisia ohjelmia. Mutta ryöstetty ajatus, että siellä on tyyppi, silmät sidottuna, oppilaista on tehty rata, eli muut oppilaat on muureja ja yksi ohjaa toisen sieltä muureen läpi toiselle puolelle. Ilman, että se näkee, pitää käyttää oikealle ja vasemmalle eteen. Tosi helppo toteuttaa ja oikeasti ihan hauska sellainen tunnin aloitus tai tunnin lopetusjuttu. Alias ja kaiken kauppias on samoja improja, missä harjoitellaan. Noin kaikki on tuolta improjen puolelta, taas teatterimaailmasta ryöstettyjä. Eli ne on asioita kaiken kauppias on esimerkiksi tällainen, että se on kioski, missä voi ostaa ihan mitä tahansa.
mutta sä et saa sanoa juuri sitä sanaa, mitä haluat. Eli sun pitää selittää myyjälle, mitä sä haluaisit ostaa ja myyjän pitää arvata. Samalla tavalla meillä voi olla sellaisia tunneesityksiä. Lapsena leikittiin joskus silleen, että näyteltiin joku juttu eka tosi hitaasti ja sitten se näyteltiin nopeasti ja surullisesti ja niin edelleen. Kirjan dialogeissa ollaan tehty ihan samaa. Tää pitää lukea, teidän ryhmä lukee tämän nyt tosi surullisesti ja niin edelleen. Ollaan treenattu niitä samoja, eli saadaan siihen vähän jotain vaihtelua siihen tekstin lukemiseen niin, että se jää paremmin mieleen. Lauseryhmiä käytän ihan perinteisesti, niin kuin tuolla oli näkyvissä siinä Gustav-verbin kohdassa, että mulla on värit eri lauseen jäsenille. Käytän niitä mekaanisesti ja joskus jonkun ryhmän kanssa ollaan jouduttu tekemään niin, että lauseen jäsenet tulee tänne ja katsotaan mitä tapahtuu, kun tulee sivulause ruotsissa tai kun tulee kysymyslause, miten vaihtuuko lauseen jäsenten paikat, miten muodostan tämän. Yllättävän vaikeaa on ymmärtää suomen kohke-päätteet kysymyslauseeksi. Jostain syystä se ei ole opiskelijoille selvä se kohke, vaikka se on ihan suomea siellä. Teemasanastoryhmiä samalla tavalla. Näitä me ollaan käyty, eli joulupukki toi minulle lahjaksi ja sitten hedelmiä ja sitten mennään eteenpäin ringissä ja aina pitää sanoa, että ensimmäinen sanoo, että joulupukki toi minulle lahjaksi appelsiinin, toinen sanoo joulupukki toi minulle lahjaksi appelsiini ja omena ja appelsiini, omena ja banaani ja siinä tulee ihan hirveä määrä sanoja, mitä pitää muistaa sitten eteenpäin. Tosi helppo taas järjestää tunnin alkuun tai tunnin loppuun kevennyksenä, joka opettaa kuitenkin jotakin sieltä lisää. Mä muutenkin, kun mä opetan jotain asioita, niin mä heittäydyn itse aika paljon mukaan. Mä selitän oven välissä, miten imperfekti kestää niin kauan, kun jotain muuta tapahtuu, ja sitten mä oon siinä oven välissä selittämässä, mitä kaikkea muuta tapahtuu ennen kuin astun luokkaan sisälle. Eli mun mielestä pointtina on ollut se, että jos mä itse uskaltaudun heittäytyä, niin mun opiskelijatkin uskaltaa heittäytyä. Ja samalla tavalla mä opetan tukiviittomia. Meillä opiskellaan, että kun espanjan vosotros te ja nosotros me on vaikea muistaa, niin muistisääntö on se, että kun mä osoitan kahdella sormella teitä, niin mulle jää tähän B, ja kun mä osoitan meitä, niin mulle jää tähän N. Eli sitä kautta mä muistan kumpaan tuli N ja kumpaan tuli V. Eli mä keksin näitä itse, ja mun oppilaat lähtee tosi nopeasti keksimään myös mukaan, kun mä oon lähtenyt siihen mukaan. Ja se, millä mä ylipäätään saan koko porukan pysymään mun kanssa mun mukana, niin on se, että mä ryhmäytän mun luokkani tosi hyvin. Se toimii oikeasti, se pätee ihan kaikkea. Myös siihen, että ne tekee niitä TVT-juttuja siellä tunnilla. Se, että jokaisella ei tarvitse olla omaa puhelinta, vaan voi mennä siihen kaverin puhelimelle, on se, että mä käytän joka ikisen jakson alussa ryhmäyttämiseen aikaa. Ensimmäisenä tunnilla me tehdään aina jotain ryhmäyttämistehtäviä. Niitä voi tehdä vieraalla kielellä. Ei niitä tarvitse tehdä suomeksi, mä teen niitä siellä vieraalla kielellä. Eli mä leikkitytän, mä pistän ne tutustumaan toisiinsa, mä pistän ne toimimaan koko ajan keskenään. Ja sitten meillä on aina siellä välissä just jotain tällaisia tehtäviä, missä on minun määräämät ryhmät. Eli silloin kun me tehdään jotain yhteisiä juttuja, niin sitten mä vähän määrään, että te olette tossa ja te kuulutte tähän ryhmään. Ja tänään me tehdään jako siitä, että kenen puhelinnumero on suurin ja menkää tuohon jonoon ja sitten sieltä. Mutta se, että kaikki on periaatteessa toisilleen tuttuja ja kuka tahansa on valmis tekemään kenen tahansa kanssa töitä, se mahdollistaa sekä mun eriyttämisen, eli ryhmät voi vaihtua, tyyppi voi mennä tekemään noiden kanssa, vaikka kaveri jäikin vielä perustasoa kertaamaan, niin se saattaa lähteä sinne hyvälle tasolle itse tekemään niitä tehtäviä. Ja se auttaa myös siinä, että ollaan valmis lainaamaan kaverille se kännykkä ja keskustelemaan sen porukan kanssa. Mutta mä siis käytän siihen aikaa, että mä saan ne ryhmäytettyä niin, että se homma toimii. Samalla tultiin katsottua tuo Pretsi, eli Pretsi oli siis tällä tavalla tehty. Mulla on tuonne itsellä tunnukset, tää oli nyt avoimeksi. Eli jos ei halua, niin Pretsit ei näy kaikille. Tää on nyt jätetty avoimeksi tämä Pretsi, että tämä on täällä kaikkien luettavana. Mutta tänne voi tehdä, ja meillä on siis tuolla kirjautumisen sisällä opiskelijoiden kanssa paljon tehty Pretsejä. Ja ne on meillä teemasanastoja, tällaisia mindmap-juttuja, mitä me ollaan sinne tehty. Ja niin kuin muistatte, mindmapit auttaa eniten niitä heikkoja opiskelijoita. Mulla on tosi monesti perustasolla on se tehtävä, että kerään nyt kaikki tämän aiheen sanasto mindmappiin tai tehkää tälleen. Ja ne, jotka on siinä perustasolla tekemässä sillä hetkellä siinä tehtävässä, ne lähtee tekemään yhdessä sitä mindmappia.
Eli saadaan se ryhmä toimimaan ryhmänä. Sen lisäksi näitä meidän ei tarvitse enää mennä katsomaan, mutta nämä on tällaisia juttuja, mistä opettaja saa tosi paljon apua omaan opetukseensa. Täällä nämä linkit, mitä mä oon laittanut TeacherTube. YouTube on vapaa, mutta sitä ei periaatteessa saa näyttää julkisissa tiloissa YouTubessa olevia videoita, jos ei ole tekijän oikeutta. Niihin opiskelija saa itse siis omalta koneeltaan tai kännykältään läpäyttää sen auki ja katsoa. Mutta se, että mä heijastan sen tähän taululle, niin se ei ole enää aina laillista. Joten sen oma mobiililaite on hirveän hyvä niissäkin kohdissa. Mutta sitten on tällainen kuin TeacherTube, missä on opetukseen tarkoitettuja videoita. Ja se on kaikki, siis on sellaisia, ne videot saa ihan kaikki julkaista, näyttää luokassa. Ne on ihan tarkoitettu opetuskäyttöön ja niillä on annettu oikeudet opetuskäyttöön. Eli se on hyvin hyödyllinen opettajille. Sieltä löytyy tosi paljon videoita. Me ollaan kanssa oppilaiden kanssa joskus, kun me saadaan joku tosi hyvä video aikaiseksi, niin käytiin laittamassa sinne oma opetusvideon mukaan kanssa, mutta ne on kaikki, niissä on annettu oikeudet opetuskäyttöön. Sitten Tools for Education, sieltä löytyy paljon kaikkia mahdollisia vinkkejä ja pelipohjia ja linkkejä ja vaikka mitä mahdollista, se on tosi hyödyllinen kanssa. Sitten on pari tällaista sarjakuvaa, missä voi tehdä sarjakuvia Bitstripillä esimerkiksi. Ja Wildromilta löytyy hirveä kasa valmiiksi tehtyjä opetusperlejä. Eli siellä on ihan kaikkea mahdollista kieliin ja matikkaan ja vaikka mihin. Eli toiminnallisuus ylipäätään tulee hyvin luonnolliseksi osaksi opetusta. Se ei ole mikään sellainen, että mä mietin, että mun on pakko käyttää TVT:tä tässä jaksossa, koska nyt pitää käyttää TVT:tä ja opetushallitus ja opetusministerikin sanoo, että pitää muuttaa opetusta niin, että käytetään TVT:tä. Vaan päinvastoin niin päin, että mä haluan opettaa, mitkä apuvälineet auttaa mun oppilaita oppimaan. Ja mä valitsen ne sitä kautta. Ja mä oon oikeasti huomannut käytännössä, että nuo TVT-välineet ja oman mobiililaitteen käyttö, sähköiset oppimisympäristöt auttaa siihen, että mun opiskelijoilla on helpompi oppia. Yleensä opiskelijat on niitä perinteisempiä. Ne kysyy siellä joskus, että eikö me voida tehdä vain kynällä ja paperilla? Joo, voit tehdä. Kunhan muistat sitten, että sulla on ensi kerrallakin se kynä ja paperi mukana ja sitten siirrät sen jotenkin johonkin muotoon. Niitä itsensä ehkä välillä kyllästyttää tietokoneen käyttö, kun ne käyttää sitä vapaa-ajalla niin paljon. Mutta mä oon ollut siinäkin aika julma ja sanonut, että sitten voitte kyllästyä vapaa-ajan tietokoneen käyttöön. Että nyt teillä on nyt oppimisen suhteen tämä on paljon hyödyllisempää, että me tehdään se nyt. Se, mitä mä käytän millekin ryhmällä, mikä toteutuu, se riippuu ihan hirveän paljon siitä ryhmästä. Mulla ei ole mitään sellaista valmista, että tämä käy kaikille, tee aina näin, kaikki voittaa. Vaan päinvastoin se on niin päin, että mä muokkaan niitä tehtäviä sen mukaan, minkälainen ryhmä mulla on. Tämä on opettajille silleen aika hauskaa ja kivaa, että ei tarvitse osata kaikkea, eikä tarkoita, että täytyy muuttaa oma opetus ihan täysin päivässä. Että nyt huomenna mä käytän näitä kaikkia ja mä en tee enää mitään perinteisesti. Vaan riittää, että ottaa yhden pikku jutun kerralla. Kokeilee jotakin rohkeasti, tekee jotain asiaa vähän eri tavalla ja uskaltaa lähteä sille polulle, että mä kokeilen itselle jotain uutta, jotain sellaista, mitä mä en ole ikinä tehnyt. Eli me opettajana otetaan sellainen pikku riski. Me ollaan totuttu siihen, että me ei tarvitse kovin paljon riskejä ottaa opetuksessa, koska me osataan meidän aine tosi hyvin. Sitten meillä on aika hyvät kirjat, aika hyvät opettajan oppaat. Niin me ollaan päästy aika riskittömällä opetuksella. Ei tarvitse kovin paljon laittaa peliin sitä omaa, eikä näyttää ikinä sitä, että itse ei osaisi. Mutta niitä jos uskaltaisi ottaa sellaisen pienen riskin, kokeilla jotain sellaista, että ei ole ihan siellä omalla mukavuusalueella. Niin sieltä voikin löytyä tosi paljon. Oma mukavuusalue voi laajata ihan huippupaljon siinä vaiheessa. Eli mä kannustan kokeilemaan rohkeasti. Se on vähän sama, kun me aina pyydetään sitä riskinottokykyä meidän opiskelijoilta. Me pyydetään, että ne uskaltaa vastata tunnilla, ne uskaltaa sanoa ääneen, ne uskaltaa puhua vierasta kieltä. Ja tämä on vähän sama, että meidän pitäisi itse myös uskaltaa heittäytyä sellaisiin kohtiin, missä me ei olla ihan niin omalla mukavuusalueella. Ja kokeillaan vähän sitä riskinottokykyä. Se yleensä pelastaa meidän päivän tosi hyvin. Plus, että saadaan sinne tunneille sellaista toiminnallisuutta, mitä meiltä koko ajan kaivataan.
mitä meiltä oikeasti vaaditaan meidän uusissa opseissa ja mitä yhteiskunta haluaa meidän tieto- ja viestintätekniikan käytöstä. Siitä on ollut muutamia tutkimuksia ja oikeastaan silleen jännä ajatus, kun me pidetään Suomessa itseämme hyvin tieto- ja viestintäteknisesti kehittyneenä maana, niin meidän opiskelijat käyttää kaikkein vähiten opiskelussa tieto- ja viestintätekniikkaa oppitunneilla Euroopassa. Muissa Euroopan maissa opiskelijat käyttää paljon enemmän omia välineitään tai tekevät juttuja. Mikä näkyy esimerkiksi siinä, että kun käy katsomaan näitä linkkilistoja, niin siellä löytyy tosi paljon jotain saksalaisten tekemiä tai italialaisten tekemiä juttuja, mitä me käytetään. Mä käytän kyllä hienosti hyödyksi. Mutta me suomalaiset ollaan tehty aika vähän. Harvoin törmään sellaisia juttuja, mitä löytyy jostain Suomen koulusta. Tässä mä kyllä tunnustan itsekin, että mun on tosi vaikea laittaa ihan julkiseksi jotain omia juttuja, että no kattokaa kaikki, että me ollaan tällaisia tehty. Että ehkä me ei myöskään Suomessa osata näyttää nyt meidän juttuja ja olla tarpeeksi ylpeitä niistä meidän jutuista. Mutta paljon erilaisia mahdollisuuksia löytyisi kuitenkin. Ja se, kun on pelattu kielessä tai siis näitä pelkoja, että opettaja ei kohta enää tarvitaan meitä, ei meistä päästä eroon. Oppilaat tarvii ohjausta, se Fingerporin uimakoulukuva, niin me ei voida jättää meidän oppilaat siihen tilanteeseen, että opi itse, ei ne kykene. Niin kauan, jos meillä ei ole sitä ohjausta ja jotain auktoriteettia, joka kuitenkin asettaa rajoja ja sanoo, mihin mennessä joku juttu on pitänyt tehdä, niin ei meidän opiskelijat ole vielä henkisesti niin kypsiä, että ne pystyisi tekemään. Moni aikuinenkaan ei ole. Kuinka monta kertaa on itse aloittanut jonkun verkkokurssin, mulla itsellä esimerkiksi meneillään juuri yksi verkkokurssi, mistä mä oon taas 2 viikkoa tehtävissä jäljessä, koska mulla ei kukaan patistamassa, että ne piti olla tehty tuohon mennessä. Eli kyllä me tarvitaan opettajaa vielä siihen, mutta meidän opettajan rooli muuttuu. Se ei olekaan enää se kaikki tietävä opettaja, vaan riittää, että me ollaan se, joka sanoo, että hei, nyt tehdään tätä, nyt kokeillaan tota. Meppä testaamaan, oppisit sä tolla tavalla. Eli meistä tulee enemmän sellaisia ohjaavia opettajia, rajojen asettajia, kasvattajia kyllä myös jossain määrin, mutta siinä mielessä ohjaavia, että me opetetaan viittoillaan eteenpäin. Sellaisia Sokraten muotoisia, kyseleviä ja pohtivia opettajia tarvitaan koko ajan. Ei ole saatu yhtään kysymyksiä tähän matkalle mukaan. Niin, mä oon hyvin ajoissa, meillä on 115 minuuttia, mikä on varattu kysymyksille. Niin, oppiminen on hauskaa. Se on se pointti, mikä täällä on mukana. Niin, oppiminen on oikeasti hauskaa ja meidän pitää näyttää opiskelijoille, että se on oikeasti tosi hauskaa. Antaa niille mahdollisuus siihen oppimiseen, mikä niille on omalla tavallaan luontaista. Onko täällä kysymyksiä? Ihan hiljastuneesta. Ollaan niin mykistyneitä tästä. Ihan hiljaista myös täällä. Niin nyt olisi hyvä aika vielä jotain kysyä. Mä olin juuri täsmälleen aikataulussa 15 minuuttia kysymyksille varattuna. Niin. Ei tule mitään mieleen. Nouseeko ajatuksia? Ei tarvitse olla kysymyksiä, voi olla myös ajatuksia. No, mun mielestä ainakin vaikutti. Siis mä oon tosi innostunut. Nyt vaan pitää ruveta itse tekemään näitä asioita. Jotain pientä. Annat itselle sarmaa siinä, että sanot kaikkea nyt. Vaan otat sen yhden joku jutun, että hei, nyt mä kokeilen sitä yhtä. Koska se lähtee pienillä askelilla. Ei voi odottaa, että tekee sellaisen täydellisen muutoksen yhdessä yössä, vaan pienillä askelilla. Niin joku yksi juttu sieltä mukaan. Mulle tuli mieleen, että antaa mahdollisuuden luovuuden käyttämiseen. Kyllä. Uudella tavalla. Piristää varmaan sitä arkea. Joo, ja opiskelijat on tykännyt mun mielestä siis siitä. Ja sit niinku, mä tykkään siitä, koska mä saan itse tosi paljon. Mä en keksis kaikkia. Suurin osa noista oli opiskelijoiden tekemiä. Ne on niitä tehnyt ja ne on oppinut ja näyttänyt mulle, miten hommat menee. Eli mä opin niiden kanssa myös siinä samalla. Mun oma mielikuvitus loppuisi aina kesken, niin niillä on sitä paljon enemmän käytössä. Joo, munkin mielestä siis tosi innostavaa ja tosi mielenkiintoinen, että tosi paljon uusia ideoita. Ja tosiaan, että mäkin olen pikkasen kokeillut sitä, että mitä kännykällä voi tehdä. Me nyt tässä hiljattain kokeiltiin tämmöisiä polyglot, varmaan tiedetään, mitä sillä voi tehdä kaikkea pienimuotoista. Ja sillä niin mutta tässä tuli tosi paljon uutta ja tosi innostunut myös kyllä kokeilemaan.
Hienoa. Joo, siis niitä on oikeasti tosi monta ja tosi paljon erilaisia. Siis kielen oppimiseen on tehty ihan hirveästi. Ihan sillä, että jos sitten tekisi tällaisen listan, niin se olisi tosi pitkä silleen, niin jos jäisi, että onko toi kaikki oikeasti tuolla. Ja just siinä, niin kuin mä sanoin, niin täytyy löytää se, että mikä on siihen omaan opetukseen ja omalle ryhmälle parasta. Että ei voi ajatella, että mä käytän nyt tästä listasta asta ennen jokaista ja aloitan tästä ja sitten on hyvin kuin on tehty näin. Vaan just se löytää jonkun omansa. Polyglot on ihan hirveän hyvä. Siellä on nyt tosi paljon kaikkea mukana myös, eli se ei ole yhtään huonompi sivusto, ei vaan ollut tällä kertaa tässä mukana. Ei ole nyt just ollut mulla käytössä. Niin kuin sanoin, että nämä aina kumpuu sieltä mun omasta työstäni. Eli nämä on nyt niitä, mitä mä oon käyttänyt viime keväänä ja tänä syksynä käytännössä katsoin, että viimeisen vuoden aikana niin eniten ollut mukana, niin on nämä. Mulla ainakin tuon Kisletti on lyönyt itsensä aivan läpi. Ruotsin sanakokeettin ja Ranskan sanakokeettin tulokset on järisyttävästi parantunut. Vieläkö sulla on sanakokeita? Niissä me lähdetään seuraavaksi keskustelua. Vai ei niitä pakko pitää? No ne haluaa noita. Niin ne haluaa, mutta Quizlethän itsessään on se sanakoe. Ei ne tarvii enää sitä sanakoetta. Ja sitten ne justiinsa kun ne lataa sen puhelimeen, niin sitten ne voi pussissa esimerkiksi selata sitä. Niin, mutta ne ei tarvii enää sitä sanakoetta, kun ne tekee Quizlet. Niin, eikä se riittää pelkästään. No joo, sitten kun ne on sen testin tehnyt esimerkiksi, se on ne 2 testiä. Niin mitkä tulokset, mitä pisteitä sä saat niistä 2 testistä, niin sehän näyttää mitä ne osaa. Niin silleen on pienissä sanoissa nykyisin, että se on tavallaan se sanotus siitä. Niin, ei niitä tarvii niinku pitää 5 sanaa englanniksi eikä ruotsiksi ja 5 suomeksi ja silleen niinku perinteisiä sanakokeita ollenkaan. Ei, siitä tekee sille Kisletin testissä ja. Teillä on 239 katsojat. Kiitoksia. Ihan mukavasti tälleen niinku. Kaikki pelkäkirjoita mitään. Kukaan ei ole kommentoinut mitään kotikatsomoista. On täällä hyviä vinkkejä ja alakoululaisetkin pystyvät käyttämään Kislettiä. Luovaa, aktivoivaa, eriyttävää, motivoivaa. Kyllä. Kuulostaa aika hyvältä. Kuulostaa juuri niiltä sanoilta, mitä mä toivonkin, että mun oma opetukseni olisi. Ja mä aina sanon, että ei se ole mahdotonta, jos mä pystyn siihen. Mä oon siis humanisti, mä en oikeasti ymmärrä tietokoneesta yhtään mitään. Niin. Mä en oikeasti ymmärrä tietokoneesta. Mä en puhu tietokoneesta, mä osaan vaan käyttää aina jotain juttuja siellä tietokoneessa. Jos tietokone hajoaa, niin mä juoksen epätoivoisesti ATK-tukea ja sanon ATK-pojille, että tehkää tälle jotain. Mulla ei ole kykyä ja kapasiteettia siihen puoleen. Mutta käyttäminen on kivaa. Sitten mä kysyin sen, kun me opettajat aina pitäydytään kirjassa niissä tehtävissä, niin minkä verran sä karsit sieltä pois siitä kirjasta sitten? Paljon. Mä olin nyt ensimmäistä kertaa mukana Tablet-kouluprojektissa, tein Espanjan ykköskurssin. Mulla on kirja siis mukana, meillä on Espanjassa, mulla on vain hirveän vanha kirja jo. Mä en ole lähtenyt enää uusiin kirjoihin, koska ei ole tullut sitä sellaista, paperikirja ei enää vastaa siihen, mitä mä tarviin opetukseen. Mä tarviin jo niitä opetusvideoita, mä tarviin niitä erilaisia tehtäviä, mä tarviin ääntä, mä tarviin videoa, mä tarviin paljon kaikkea, ainakin mä kuvittelen tarviivani niitä. Ja niitä ei löydy sieltä paperikirjasta enää kokonaan. Elikkä mä edelleen teen teemat, siis OPSista löytyy ne teemat, mitkä on myös siellä kirjassa, kirjat on noudattaa OPSia. Mutta mä en ole enää siinä kirjan kappaleessa. Joku kappale voi olla, että me käydään sitä ollenkaan, kun samat asiat tulee opittua jotain muuta kautta. Ei mulla ole pakko käydä sitä kirjan kappaletta. Kirjaa mä käytän kaikkein eniten perustason noihin mekaanisiin tehtäviin. Ja vielä niin päin, että jos se ensimmäisen perustason tehtävät ei ole sujunut kunnolla, että joutuu niinku uudelleen, niin siinä vaiheessa tulee yleensä kirjasta tai opettajan tehtäviä lisää. Eli siihen löytyy niitä lisätehtäviä tosi paljon. Sitten mä käytän kirjan tekstejä luetun ymmärtämiseen ja kuullun ymmärtämisen harjoituksia. Ne on sellaisia, mitä me käytetään. Koska kirjan tekstit on tehty valmiiksi, nehän on melkein luetun ymmärtämisiä. Niistä tehdään kysymyksiä etukäteen just jonnekin kahuuseen tai jonnekin vastaavaan. Se on meille loistava luetun ymmärtäminen. Jos ei niistä ole etukäteen tehty, niin mä pistän kuuntelemaan. Mulla on mindmap-kuuntelu, pitää kerätä niin paljon tietoa, kun vaan saa sen kuuntelun aikana siitä kirjan tekstistä ja niin edelleen. Mutta ne on oppimistehtäviä. Kirja ei määritä, mitä mun kurssilla tehdään. Jossain jaksossa me ei ehkä ehditä käydä kirjaa ollenkaan, mutta
periaatteessa me edetään niinku, mun kirja on tehty niin, että se on siellä OPSin sellaisessa 6 kappaleen OPSin kohtia aina per jakso. Niin kyllä aina niin aloitetaan seuraava sit sieltä seuraavasta 6 kohdasta, mutta ei ole pakko, että me ollaan käyty kaikki sieltä. Sitten kirja on niille, se on yksi kielioppi, se on yksi sanakirja niille, mutta mä en määritä mun opetusta sitä kautta. Onko sulla sitten hirveästi noita monisteita vai millä tavalla saanut? Ei monisteita? Ei. Jos sä haluat niin opettajaoppausta ja noista niitä lisätehtäviä, niin on se just näitä sähköisiä? Mulla on sähköisenä kaikki. Jotain on sellaisia, mitä pitää monistaa. AV-laput on sellaisia, mitä on vielä pitänyt monistaa. Niistä mä en ole vielä keksinyt, että miten mulla olisi A. Tai pitäisi varmaan tehdä vaan A ja B-tiedostot niin sillä, mutta kun ne on sieltä opettajaoppaasta joskus kopioitu. Niin. Ja sitten toinen on tämä verbipeli, mitä kukaan ei ole vielä oikeasti tehnyt sähköisesti. Se olisi oikeasti aika helppo varmaan tehdä jonkun mutta mä löysin jo netistä sellaisen pelin, mikä on samalla tavalla tehty, ja siellä voi niin todella monta eri juttua pelata, mutta siellä ei ole ihan vaan silleen, että siellä olisi pelkät säännölliset arverbit ja säännölliset erverbit, mitä mä aina väliin tarvitaan. Niin. Se on mulla vielä paperiversiona. Sitten on jotain muistipelejä, muistipelikortteja. Sitten meillä on Scrabble, siis sanastopeli espanjaksi ja Monopoly ja mitäköhän muuta meillä on, Alias muutamalla kielellä ja tällaisia pelejä ja tällaisia, mitä meillä on aika paljon. Mutta sitten mekaanisia tehtäviä, aika vähän mä monistelen niitä. Sitten kirja ja työkirja on sellaisia, missä niitä on valmiina ja sitten sähköisenä muuta. Ne tekee siis kännyköillään pääasiassa ne sähköisiä? Joo, pääasiassa. Joskus on kannettavilla on helpompi, esimerkiksi jos pitää kirjoittaa ainetta tai jotain muuta, niin sitten meillä on kannettavia mukana. Aineen saa kirjoittaa myös käsin, jos haluaa, mutta mä en lupaa, että mä kadota. Tämä toinen puoli, multa on häviä kaikki paperit, ne on tosi kiva, kun on tietokoneella jossakin, niin mä löydän ne aina sieltä. Ja sitten prosessikirjoittaminen on sellainen, sitä ei voi tehdä, jos ei ole tietokoneella. Elikkä ne ei oikeasti, jos ne paperilla kirjoittaa mulle ja sitten mä korjaan siihen, niin ne ei korjaa ikinä niitä juttuja. Koska kun mä oon tietokoneella tehty, mä alleviivaan vaan kohdat, mitkä on väärin. Sitten ne menee korjaamaan ne, sitten mä käyn tsekkaan uudelleen ne, onko sieltä. Jos on vieläkin jotain väärin, sitten mä annan vinkkiä, mikä siinä on väärin, sitten käyn vielä korjaa. Eli mä laitan myös kirjoituksessa miettimään omia virheitä aika paljon. Siksi tietokoneella tehty teksti on parempi. Oletko koskaan miettinyt digikirjaa? On, mutta ei ole sellaista vielä. Joo, ja sä et itse ajatellut, että sä voisit Mulla on aikaa. Mulla ei ole aikaa sellaisen. Musta on ihan hirveän hauskaa päästä tekemään, tosiaan mä tiedän osaisinko mä tehdä, koska sit pitäisi olla ehkä ihan sen verran nörtti, että osaisi ohjelmoidakin jotain, että hommat sujuisi. Mutta mä haluaisin oikeasti kirjan, joka olisi riittävän pelillinen, riittävän elävä ja riittävän eriyttävä. Että sieltä oikeasti löytyy sitä materiaalia sen mukaan, mitä kenenkin pitää pystyä oppimaan. Mutta ehkä meidän täytyy tehdä niin kuin matikistit on tehnyt, että niillä on niitä avoimen koodin kirjoja, ne on tehnyt sellaisia yhteisiä kirjan kirjoitusviikonloppuja. Että ehkä me kielenopettajat tarvittaisiin myös jotain sellaista avoimen koodin juttua ja yhteisiä kirjoitusviikonloppuja, milloin syödään pizzaa ja valvotaan koko yö ja kirjoitetaan oppikirjaa, koska me tarvittaisiin sellaisia. Me ollaan selkeästi jäljessä esimerkiksi matikan opettajia siinä, mitä tapahtuu. Vaikka meillä on ollut kielessä vaikka kuinka pitkään, juttuja ei ole ollut ja siis kielissä me ollaan tehty näitä asioita ja eriyttäminenkin on ollut kielessä paljon enemmän matikista ja matikistit meni paljon enemmän tälleen. Ne on vasta pari vuotta sitten lähtenyt tähän juttuun, mutta ne on vetänyt itse ihan huipulle. Eli me ei vaan osata markkinoida meidän kieliä niin hyvin. Me kielenopettajatkin osataan. Me ollaan jääty ja tehty. Ehkä me tarvitaan sellainen yhteinen kirjantekoprojekti sitten. Nythän me ollaan siis Tablet-koulu on ollut se projekti, missä me ollaan nyt oltu sähköisessä kirjassa mukana. Ja siellä on tulossa, mutta ne on vielä vähän keskeneräisiä tällä hetkellä. Et ei ollut vielä siinä tilanteessa, että olisi voinut olla pelkästään sillä materiaalilla. Mutta oli hirveän hyvä lisä sitten taas muihin. Että siellä oli aivan älyttömän hyviä videoita, mitä pystyi käyttämään tosi monitasoisia. Eli itse pystyi ottamaan samaa videoa, pyytää kuuntelemaan eri asioita sieltä ja löytämään eri juttuja. Ja silleen hyvää materiaalia, mutta ei vielä ei ole vielä valmis, kehittymässä oleva. Se tulevaisuudessa tullaan varmaan kuulee sitä enemmän. Luulen, että sitten se toimii siinä, että se olisi sähköisenä kirjana. Oletko itse kuvannut ne videot vai onko ne löydetty jostakin?
Siis se tablet-kouluvideot. Mä en ollut tekemässä niitä, ne on itse kuvannut niitä siis tunnistettu opiskelijoita ja natiiveja, jotka asuvat täällä. Mutta ne on tehnyt, siis ne kirjailijat on todennäköisesti tehnyt ne ja laatinut niiden käsikirjoitukset ja muuta. Ovat olleet ihan ainakin Espanjan osalta hyvin hyviä. Kuinka pitkällä kirjankustantajat on tässä sähköissä? En osaa sanoa, mun mielestä heikosti. Aina kun mä oon käynyt, viimeksi kävin Oulussa Sukolinpäivillä juttelemassa kirjankustantajien kanssa, niin niillä oli tarjota samaa kirjaa sähköisessä muodossa, mikä ei taas vastaa sitä. Ei me haluta kirjaa, mitä voi kääntää tälle eteenpäin sähköisesti. Me tarvitaan sinne kirjaa ja sinne voi poimia ne sanat, mitä mä en osannut, poimia ne omaan sanastoon, tehdä siitä oikeasti toiminnallinen siitä kirjasta. Näpäyttää tuosta kohtaa, että ollaan käymässä, puhutaan nyt vaikka Lontoosta tai Big Benistä luetun ymmärtäminen, ja sitten siitä löytyy YouTube-video Big Benistä tai Wikipedian sivun valmiiksi, joka antaa lisää infoa. Me tarvitaan jo jotain enemmän kuin mitä on ihan paperikirja. Kyllä ne kustantamotkin tulee, rahat tulee, oppikirjoissa on paljon rahaa, niin kyllä ne tulee meidän perässä. Meidän vaan pitää osata vaatia niitä. Jäikö kaikki ihan hiljaiseksi? En mä tiedä. Paljon meillä on vielä minuuttia aikaa. 2-3. Mä en näe tuota kelloa tuolta. Mitä mun kello? Tasan 8. Eli me ollaan ihan hienosti. Saatiin 15 minuuttia juteltua kuitenkin. Hyvin löytyi kysymyksiä. Kiitoksia. Kiitoksia. Mitään kiitoksia mielenkiinnosta kaikille. Niin, tuo toinen harrastukseni on aina tuolla näkyvissä pienissä jutuissa. Meillä on just lähtenyt pennut maailmaan, niin pitää pari kertaa pentujakin näyttää. Kiitoksia. Kiitos. Mä en osaa sammuttaa tätä. Sä painat se record taas. Sama näkyy.